No niin, hyvää iltapäivää vaan tänne saliin, Maria Ykköseen, Kirahubin tiloihin ja sitten sinne verkon taakse. Olen Anne Jarva Kuntaliitosta ja tässä nyt avaan tämän Kirahubin ja Kuntaliiton ja YES-hankkeen tilaisuuden kaavoittajille. Ja aamupäivällähän tässä oli tähän hankkeeseen liittyvä työpaja, mutta nyt sitten tosiaan ollaan kokoontuneena yhteen tilaan. Ja YES-hankkeessahan on kysymys kaavamuutosprosessin kehittämisestä. Ja sitten tässä seminaarissa tai tässä webinaarissa on sen lisäksi myös puhutaan tietomallipohjaisen kaavan tilaamisesta ylipäätään. Ja tämä YES-hanke, johon tämä nyt liittyy tämä tilaisuus, niin sehän on Ylivieskan, Sodankylän ja Enontekiön kuntien hanke, jota sitten meillä Kuntaliitossa Tiihosen Päivi on sitten yhdessä seuraavaksi puhuva Esa Taka-Eilolan kanssa sitten kehitellyt ja siinä sitten keskeisesti on mukana ollut Sveko ja sitten siinä on ollut Patineoikeni Ilkka ja sitten Pilvinummi, jotka ovat sitten yhdessä tämän hankkeen toteuttaneet, sen YES-hankkeen. Ja tässä tilaisuudessa meillä on mukana erilaisia ohjelmistotoimittajia, näkyy tässä luettelo, Esri, GeoIDT, Sitowise, Sveko, joka Sveko siis ollut tässä YES-hankkeessa mukana, Symmetri, Trimble ja Ubiku, ja he on sitten osaltaan mahdollistanut tämän tilaisuuden toteuttamisen. Ja tilaisuudessa on mukana meillä täällä myös kuntien kaavakonsultteja, eli jotka tekevät siis kunnille kaavakonsultointeja. He sitten mainittuna tässä FCG, Sitowise ja Sveko. Ja tämän enempää puheita mulla ei ole ollut. Mä oon ollut tuolla Kuntaliitossa oloaikana mukana erilaisissa näissä tietomallihankkeissa. Ja on hauskaa nähdä, että nyt tämä homma alkaa kunnissa lähtemään liikkeelle ja ehkä me sitten uskotaan siihen, että vuonna 2029 kaavoja rupeaa sinne ryhtijärjestelmään sitten ilmiintymään. Oikein paljon tervetuloa ja Kuntaliiton puolesta ja vielä maininta ennen kuin mennään tuohon seuraavaan puheenvuoroon, niin kysymyksiä voi esittää tuolla Menti-järjestelmässä tuon QR-koodin kautta, sinne pääsee sisään tai sitten tuolla koodilla ja niihin sitten moderaattorit vastaavat tässä pitkin tilaisuuden kulkua. Ja seuraavana sitten meille tosiaan Ylivieskasta Esa Taka-Eilola kertoo tarkemmin, mistä hankkeessa nyt on oikein kysymys. Ole hyvä, Esa. Kiitoksia Anne avauksesta ja tervehdys minunkin puolestani kaikille. Tosiaan olen Taka-Eilola Esa tuolta Ylivieskan kaupungilta, Pohjois-Pohjanmaalta, tuosta Oulun eteläpuolelta ja tosiaan meillä tänään käydään nyt läpi sitten kaavamuutoksia ja tietomallimuotoisessa kaavoituksessa, mitä asioita tässä pitää ottaa huomioon ja muutama sana tästä meidän hankkeesta nyt sitten alkuun. Eli meillä on tämmöinen YES-hanke ja Kirahubin ja Kuntaliiton yhteistyössä järjestetään tänään tämä seminaaria. Ja meillä tämän YES-hankkeen taustalla on Pihka-hanke, jossa Ylivieskan kaupunki oli mukana tuossa 22-23 vuosien aikana, ja tässä hankkeessa oli vastaavana Pihtiputaan kunta, ja hän oli päähakijana tässä hankkeessa, ja tuolloin tavoitteena oli luoda kuntien käyttämään Svekon järjestelmään tämmöinen kyvykkyys luoda ryhtijärjestelmään kateasetuksen mukaisia tietomallimuotoisia kaavoja, ja nimenomaan tässä hankkeessa puhuttiin uusista kaavoista, eli aina kun luodaan uusia kaavoja, ne on sillä lailla, voi sanoa, että simppeleitä juttuja kuitenkin, ettei tarvitse ottaa sitä ympäristöä huomioon sitten, kun se viedään sinne ryhtipalveluun myöhemmin. Mutta käytännössä se tarkoitti sitten uusia työkaluja tähän ohjelmistoon, uusia toimintatapoja ja kokonaisuuden harkintaa sitten miettiä, että miten se lähtee tulevaisuudessa muotoutumaan. Ja keskeinen näkökulma tosiaan tuossa kaavoituksessa jatkossa, että ne kaavamerkinnät on tämän KATI-asetuksen mukaisia, että jollei ne ole, niin ne ei sitten tulevaisuudessa tule siirtymään tuonne ryhtitietopalveluun. Ja tosiaan tässä Pihtiputaan vetämässä hankkeessa niin Arvolan teollisuusalueen asemakaava oli ensimmäinen kaava, joka nyt tuonne ryhtipalveluun on sitten viety näiden KATI-asetuksen mukaisin merkinnöin. Ja sitten Ylivieskan kaupunki oli tässä mukana Verkasalan tuulivoimapuiston osalta, ja tässä testattiin rajapintayhteyden tiedon siirtoa ja peilattiin sitten näitä merkintöjä tähän KATI-asetuksen mukaiseen
formaattiin. Ja tämä hanke nyt sitten päättyi tuossa elokuussa 2025. Eli tämä on taustalla tässä meidän YES-hankkeessa. Ja nyt päästään tähän varsinaiseen meidän hankkeeseen, eli tässä nyt sitten keskitytään muutoskaavatietojen hallinnoimiseen. Eli se, mitä tuossa Pihtiputaan-hankkeessa keskityttiin uusien kaavatietojen muodostamiseen, niin tässä keskitytään näiden muutoskaavatietojen hallinnoimiseen. Eli jos ajatellaan, että meillä ryhtitietopalveluun on viety joku laajempi asemakaava ja sinne muutetaan sitä tiettyä osa-aluetta siinä kaavassa, että miten se tulevaisuudessa hallitaan ja mitä asioita siinä sitten pitää ottaa huomioon. Joitakinhan merkintöjä siltä tulee sitten kumottavaksi, mutta joitakin merkintöjä saattaa jäädä voimaan ja varsinkin tämmöiset laajemmat aluemerkinnät saattaa sitten teettää siellä haasteita. Mutta semmoisia ajatuksia on tosiaan tässä nyt sitten tarkoitus pohtia tässä hankkeen yhteydessä. Ja hankkeen mukana sitten laaditaan N+1 toimesta tämmöinen ohjeistus, joka tulee sitten jakoon kaikille kunnille, että miten tätä muutoskaavatietoa sitten jatkossa sovelletaan. Ja ympäristöministeriö on tukenut tätä meidän hanketta 135 000 euron panostuksella. Ja tämä nyt sitten kestää hanke kesäkuuhun 2026 saakka, eli noin puolivälissä suunnilleen ollaan tätä hanketta. No sitten tästä meidän hankeporukasta meillä tosiaan Ylivieskan kaupunki on päähakijana tässä. Ja Takailolan Esa, eli minä olen siinä sitten ollut vastaavana hakijana ja Antto Lehto kaavasuunnittelija sitten mukana Ylivieskan kaupungilta. Ja sitten meillä on kumppanikuntina ollut Enontekijän kunta, sieltä Takkusen Kai ja Sodankylästä Ville Mäkitalo. Ja sitten Kuntaliiton edustajana on ollut mukana tiiviisti tässä meidän hankkeessa Tiosen Päivi. Ja meillä tosiaan tämä YES-hankkeen nimi tulee näistä kunnista, ketä tässä on mukana, eli Ylivieska, Enontekijä ja Sodankylä. Ja sitten asiantuntijana meillä täällä paikallakin on osa henkilöstöstä tänään, eli Sweco on tässä varsinainen ohjelmistototeuttaja, eli keskitytään heidän ohjelmistoonsa tässä meidän hankkeessa, ja siihen luodaan näitä yhteyksiä ja riittäviä työkaluja, mutta tätä huomioarvosta se, että tämä kyseinen ohjelmisto on käytössä noin 100 kunnassa tai 100 kuntaan tuotetaan tämä asemakaava tällä Swecon ohjelmistolla, eli tämä meidän hanke tulee hyödyttämään merkittävää joukkoa kuntasektorilla sitten tulevaisuudessa. Ja tulee sitten ohjelmistopäivityksien myötä jakoon sitten kaikille. Ja sieltä Pääkkölä Jouko keskeisessä roolissa Svecolta ollut tässä meidän hankkeessa. No sitten Spatinea Oy on toinen keskeinen, joka on ollut tässä meidän hankkeessa mukana ja sparraa tätä Svecoa sitten näissä ohjelmistoasioissa ja rajavintaratkaisuissa ja rautana siellä takana sitten, että miten näitä asioita oikeasti teknisellä puolella sitten järjestetään. Ja sitten asiantuntijat N+1 Pilvinummi laatii sitten tämän ohjeistuksen, mitä tuossa aamupäivän aikanakin käytiin läpi ja siihen liittyviä työpajoja, niin hän laatii sitä ja se tulee sitten tosiaan jakoon kaikille kunnille sitten myöhemmin. Mutta tässä tiivistetysti tämä meidän hanke ja voisin seuraavaksi sitten päästää Pilvin ja Ilkan ääni kertomaan tuosta kaavatitomallin laatimista sitten tarkemmin. Kiitoksia. Hyvä. Oikein hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mä oon Ilkka Rinne Spatineosta ja tässä Pilvinimmi Nummit asiantuntijat N+1 mun kanssa tässä. Käydään läpi esityksen muodossa nyt. Otsikko on tuommoinen kaavoituksen näkökulma tietomallimuotoisiin kaavamuutoksiin. Jotkut ehkä voi olla eri mieltä tämän esityksen jälkeen, että onko tämä nyt kaavoittajan näkökulmaa. Tässä on vähän tekniikkaa, mutta ei mennä siinä koodaukseen asti sentään kuitenkaan. Käydään läpi vähän siitä, että sitä taustaa sieltä tietomallin näkökulmasta ja sitten tuossa loppuvaiheessa esitystä käydään vähän myös sitä ohjeistukseen laadintaan liittyvää asiaa ja erityisesti sitä, että minkälaista evästystä me ollaan tähän mennessä saatu siihen sen dokumentaation, sen ohjeistuksen laadintaan. Mutta luulen, että kaikki ainakin paikalla olevat, varmaan aika moni myös siellä web-streamin päässä, niin ymmärrätte ainakin jotain siitä, että mikä kaavamuutos on. Esa tuossa jo alusti nopeasti, eli kysymyksessä on sellaiset tapaukset silloin, kun ei tehdä
ikään kuin kaavoittamattomalle alueelle. Tässä meidän hankkeessa erityisesti asemakaavaa, vaan siellä on ainakin osa siitä alueesta on jo kaavoitettu, mitä nyt ollaan muuttamassa, ja siihen liittyen, että miten tämmöisessä tapauksessa sit saadaan tehtyä tällä tietomallimuotoisella laadintatavalla ja ryhtiin viemällä sitä tietoa. Siinä on tiettyjä erityistapauksia, erityisasioita tietenkin, mitä silloin pitää ottaa huomioon, eli pitää jotenkin tuoda esiin se, että mitä tapahtuu sille olemassa olevalle, voimassa olevalle kaavamääräyksille, kaavakohteille ja niin poispäin. Tässä esimerkki kuva Vantaan kaupungin asemakaavamuutoksesta, jossa sitten kaavakartalla tämä on esitetty niin, että siellä on tuommoiset voimassa olevan alue on raksittu tuollaisella rastilla. Näitä esitystapoja on paljon muutakin, ja se on tietysti vain osa tästä koko haasteesta, mikä tällaisessa tietomallipohjaisessa, kun me lähdetään tekemään tietona eikä piirroksena tätä asiaa, niin esitystapoja voi olla monia. Mutta ensin ehkä Pilvi, kerro vähän nykyisistä käytännöistä lisää. Joo, kiitos. Tosiaan Pilvinummi-asiantuntijat N+1 Oy, niin kuin tuossa todettiin, että mä olen tekemässä tätä ohjeistusta tässä projektissa. Ehkä tässä alustukseksi vähän jatkan tuosta Ilkan aloittamasta asiasta, että minkälaisia käytäntöjä kunnissa nyt sitten on. Voidaan todeta, että mekin ollaan tässä havaittu nyt jo tämän projektin alussa, että myös näihin kaavamuutoksiin liittyy tosi moninaiset käytännöt. Ihan kaikessa tavallaan on niitä erilaisia tapoja aloittaa sitä työtä, on erilaisia tapoja ylläpitää sitä ajantasaista kaavatietoa, ja niin kuin tässä näkyy, niin erilaisia tapoja sit myös viestiä siitä kaavamuutoksesta. Tässä esimerkiksi toisinaan on niin, että poistuva kaava esitetään kartalla, niin kuin tuossa edellisessä kuvassa oli, ja näytetään, että mikä se koko kaava-alue on, mikä poistuu. Sitten on myös sama asia voidaan esittää kartalla niin, että ruksitaankin sieltä ne muuttuvat kohteet, jolloin se kaavakartta voi näyttää tuolta kuin tuossa kuvassa vasemmalla. Voidaan toki myös ruksia pois määräyksiä, ja erityisesti vaihekaavojen kohdalla sitten tulee tällaisia tilanteita, että muutetaankin sieltä vaikkapa vain yhtä määräystä. Ja tässä sitten vielä esimerkkinä tuollainen vähän sellainen yleispiirteisempi tapa esittää kaavassa muuttuvaa aluetta tämmöisenä liitekarttana, missä on voimassa oleva kaava ja sitten sen uuden kaavan rajaus, ja sitten selostuksen puolella kerrotaan, että mitä tässä nyt on muuttumassa. Ja tässä ohjeistuksessakin me tullaan sitten palaamaan myös näihin tapoihin sitten viestiä tästä kaavamuutoksesta. Se on yksi osa sitä. Mutta mä annan nyt Ilkan jatkaa sitten tästä kaavamuutoksesta vähän tietomallin näkökulmasta. Ole hyvä. Kiitos Pilvi. Tosiaan tässä kaavatietomalissa, joka on se pohja, joka on esimerkiksi siellä ryhtijärjestelmä käytössä, ja sitten samaa sovelletaan kuntaohjelmistoissa, kun tuotetaan sitä tietoa, niin siellä on tietysti otettu kantaa tähän, että miten niin kuin ensimmäinen kaava, miten kaavan muutos siellä on esitetty, ja käytännössä ihan niin kuin ennenkin, eli peruskäsitteet ei muutu, että kaavamuutos on semmoinen käsitteenä siellä olemassa, missä sillä voidaan siis muuttaa voimassa olevaa kaavaa. Sitten puhutaan vaihekaavasta, joka on tosiaan semmoinen ikään kuin osittainen muutos, eli esimerkiksi niin, että vaihekaavan alueella muutetaan vaikka vain pysäköintinormi määräyksiä, mutta ei muuten muuteta sen voimassa olevia määräyksiä ja kohteita. Eli se on se ero tuossa vaihekaavan ja tämän varsinaisen kaavamuutoksen välillä. Teknisesti tämän tietomallin sisällä ne on molemmat uusia kaavoja, eli siellä tehdään uusi tämmöinen kaavaprosessi ja kaavahanke, kaava-asia luodaan sitten siinä tietomallissa, ja siihen liittyy sitten oma tämä kaavan elinkaari sieltä luonnosvaiheesta sitten sinne voimassa olevaan kaavaan asti, ihan samalla lailla kuin ensimmäisissä kaavoissakin.
Eli sinne ryhtijärjestelmään sitä tietoa viedään sitten vaiheittain myös näissä kaavamuutostapauksissa. Eli se on suunnilleen nyt tämän näköinen se peruselinkaari, mikä on sekä ensimmäisissä kaavoissa että sitten näissä kaavamuutoksissa. Pitää tehdä OASit, on tämä vireilletulovaihe, valmisteluvaihe, kaavaehdotusvaihe, mahdollisesti sitten vielä korjattu kaavaehdotusvaihe sen jälkeen, ja sitten kaavan hyväksyntä, sitten se on hyväksytty valitusajan ja sitten tulee voimaan. Ja tosiaan se, mikä tässä kaaviossa ei näy, niin tavallaan nyt, kun me ollaan muuttamassa kaavaa, niin sitten voimassa olevista kaavoista tai niiden määräyksistä tai kaavakohteista voi tulla tämmöisiä kumoutuneita kohteita sitä kautta, että tällä kaavamuutoksella tai vaihekaavalla kumotaan niistä jotain niistä aikaisemmin hyväksytyistä voimaan tulleista kaavoista, ja silloin niiden elinkaari sitten muuttuu kumoutunut tilaan. Ihan peruskäsitteitä nopeasti, en käytä tähän kauheasti aikaa, nämä varmaan monille aika tuttuja, jotka olette tätä kaavatietomallia ja ryhtiasiaa käyneet läpi omissa organisaatioissanne. Kaavakohde, missä tässä puhun joissakin kohdissa, niin ne on käytännössä siis tämmöisiä alueita tai pisteitä tai viivoja siellä jotka esiintyy esimerkiksi siellä kaavakartalla. Niihin kiinnitetään sitten niitä määräyksiä tässä tietomallissa, eli se kaavakohde sellaisena ilman mitään määräyksiä niin ei tarkoittaisi oikeastaan mitään muuta kuin jonkinnäköistä aluerajausta tai viivaa tai pistettä, mutta näiden määräysten kautta sille saadaan merkitys, ja sitten tietysti myös näitä muita asioita voidaan siihen kiinnittää, rakennusoikeutta, käyttötarkoitusta ja niin päin pois. Ja se voi olla tämä kaavamääräystieto tämmöisen niin kuin koneluettavassa rakenteisessa muodossa, eli numeroita, arvoja, tai sitten se voi olla ihan tekstinä annettu myös, ja sitten näiden yhdistelminä. Eli tällaisella sanallisella tekstimääräyksellä voidaan sitten tarkentaa esimerkiksi näitä koneluettavia määräyksiä silloin, kun sieltä ei ihan niin kuin koodistoista tai numerisista arvoista ei ihan suoraan sitä täyttä merkitystä pysty muodostamaan. Ja tuo kaavamääräysryhmä, mikä on varmaan vieraampi käsite aika monille, niin on enemmänkin ehkä semmoinen tekninen yksityiskohta siinä. Tässä mallissa on tehty niin, että ne koostetaan tämmöiseen kaavamääräysryhmään, jossa on sitten muun muassa se kirjaintunnus, joka sitten kaavakartalla esiintyy, nämä kaavamääräykset ryhmään, ja ryhmän kautta sitten kohdistetaan näihin kaavakohteisiin siellä kartalla. Esimerkkinä se voi näyttää tämän tyyppiseltä. Siinä on nyt tässä tapauksessa yksi tämmöinen kaavamääräysryhmä, joka on keskellä tuossa kaaviossa. Liittyy kaksi eri kaavamääräystä. Toinen on tuommoinen sanallinen määräys, ja toinen on sitten tuommoinen, joka sanoo, että tämä kaavakohde on itse asiassa hulevesien hallinta-alue. Ja tämä sama kaavamääräysryhmä on tässä esimerkiksi kohdistettu kahteen eri kohteeseen tuolla kartalla, eli noita hule 1-alueita on sitten useampia tuossa samassa kaavassa. Tähän erityisesti näihin kaavan muutoksiin nyt liittyy sitten tämmöinen niin sanottu kaavan kumoamistieto, eli koneluettava yksilöintitieto siitä, että mitä siinä kaavamuutoksen yhteydessä nyt kumotaan. Ne voi olla kokonaisia kaavoja tai ne voi olla kaavakohteita, niihin kaikkia niihin liittyviä määräyksiä, tai sitten sieltä jossain tapauksessa voidaan kumota myös valikoidummin niitä tiettyjä määräyksiä tai itse asiassa määräysryhmiä. Ja siinä kaavatietomalissa on kaksi tapaa esittää tämä kumoamistieto, joko niin, että siinä pelkästään ikään kuin kumotaan päätöksellä tuomatta siihen uutta korvaavaa kaavaa tilalle. Silloin se voidaan liittää tämä kumoamistieto suoraan siihen kaavapäätökseen. Tai sitten niin, että tällä muutoskaavalla, vaihekaavalla tuodaan sitten sen yhteydessä se kumoamistieto siihen mukaan. Mä näytän tässä muutamia erilaisia tapauksia sitten näihin liittyen, miten sitä kumoamistietoa esimerkiksi muodostetaan. Täällä on muutamia sellaisia avoimia kysymyksiä vielä. Kaikki asiat ei ole ihan vielä täysin selviä, eli mekin tässä YES-hankkeessa ja sitten yhdessä Syken ja YM:n kanssa sparaillaan näitä yksityiskohtia kuntoon, että miten miten ne tekniset asiat aina hoidetaan tietyissä tapauksissa, mutta eka on se, että jos kumotaan kokonainen kaava,
asemakaavan muutoksella, niin silloin se käytännössä menee niin, että siinä asemakaavan muutoksessa vaan viitataan, että kumoaa kaavan kokonaan. Se voi olla kumota vaikka 2 olemassa olevaa kaavaa kokonaan, ja silloin niistä ei jää mitään voimaa sen jälkeen, kun tämä muutoskaava tulee voimaan. Sitä en tietenkään ei sieltä lähde pois ennen kuin tämä muutoskaava tulee lainvoimaiseksi. Sitten tässä tapauksessa nyt, jos me tehdään se kaavan päätöksellä suoraan kumoaminen, ei tehdäkään sitä uutta muutoskaavaa, vaan halutaan ainoastaan kumota joku olemassa oleva kaava kokonaan pois. Yksinkertaisempi tapaus siinä mielessä, että sitten vaan se kumoamistieto tulee tosiaan siihen päätökseen suoraan kiinni. Ja sen jälkeen, kun se päätös tulee lainvoimaiseksi, niin se koko kumottu kaava on sitten kumottu tilassa. No sitten tosiaan me voidaan tehdä niin, että me kumotaan sieltä tiettyjä kaavakohteita erikseen. Eli silloin voidaan kohdistaa se kumoaminen esimerkiksi johonkin tiettyyn korttelin käsittävään käyttötarkoitusalueeseen tai johonkin pienempääkin asiaan. Ja silloin se pitää yksilöidä sitten se kumottava asia, eli ne tunnukset, mitkä ryhtijärjestelmässä on käytössä, niin tulee tässä olennaisiksi, että osataan kohdistaa se kumoaminen oikein. Silloin, kun se koko kaavakohde kumotaan, niin silloin tietysti myös sieltä kumoutuu ne kaikki kaavamääräysryhmät, jotka kohdistuu vain siihen kaavakohteeseen. Mutta on mahdollista, että jos kaavamääräyksiä on, niin kuin tässä aikaisemmassa Hulle-tapauksessa, niin se kohdistuu useampaan kohteeseen. Jos se muutosalue on vain sen yhden kohteen alueella, niin silloin tietenkin se edelleen jää voimaan se kaavamääräykset siellä sen muutosalueen ulkopuolella. Ja sitten on vielä erikoistapauksena, mikä ei itse asiassa kovinkaan poikkeuksellinen, on se, että voi olla, että me tehdään kaavamuutos, jossa itse asiassa osa siitä, vaikka virkistysalueesta, jää edelleen ulkopuolelle siitä kaavamuutoksesta. Eli silloin me täytyy tehdä se niin, että siellä kumotaan osittain se kohde, mikä on aikaisemmin tullut voimaan, ja silloin täytyy yksilöidä se, että mikä kohde se on ja mikä on se voimaan jäävä geometria, joka on sen kaava-aluerajauksen ulkopuolella. Ja nämä tiedot pitäisi lähettää sinne ryhtiin. No, miltä tämä nyt näyttää esimerkkinä sitten, niin siitä kertoo Pilvi hieman lisää. Joo, kiitoksia. No, tässä on nyt sitten esimerkki tilanteesta, että asemakaavan muutoksella muutetaan vain osia voimassa olevista kaavakohteista. Näkyy tämmöinen tosi pienet alueet, viheralueen kulmat tuolla, jotka osuu tuolle uudelle kaava-alueelle, missä ollaan tekemässä siis uutta kaavaa pääsääntöisesti, mutta silti se osuu voimassa olevan asemakaavan päälle, ja siellä sitten palasia voimassa olevasta kaavastakin muutetaan. Siellä on tuommoisia viheralueen kulmia ja sitten tuommoinen tiealue, joka muuttuu osittain. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että tuossa oikealla puolella, kun siinä näkyy sitten tämä uusi voimaan tuleva kaava, niin sen lisäksi sitten siellä huomioidaan se, että tuosta voimassa olevasta kaavasta jää voimaan siellä tuommoinen VP-alue, jonka geometria kuitenkin muuttuu, ja samoin tuo LYS eli tiealue siellä jää voimaan osittain, ja sen geometria muuttuu, sillä jää ne määräykset, mitä siihen kohdistuu. Tämmöinen esimerkki. Ei ole ikinä varmaan tehty tietomallimuotoiseksi kaavaksi tätä, mutta toimii esimerkkinä tästä, ja varmaan pystytte kuvittelemaan paljon vastaavan tyyppisiä tilanteita ja monimutkaisempiakin, mutta tämmöisenä yksinkertaisena esimerkkinä tämä. Haluatko Ilkka tarkentaa sitä vai jatkatko jo seuraavaan? No eipä tuossa toi aika hyvin tuli. Tietysti nyt voidaan käydä myöhemmin läpi, jos tulee tähän liittyviä kysymyksiä, mutta tosiaan se olennainen tuli tuossa mainittua, eli siinä ikään kuin kaventuu sieltä tässä normaalissa kaavamuutoksessa, niin sen kaava-alueen sisältä kumotaan kaikki kaavakohteet pois, määräykset pois, mutta tässä erityisessä tapauksessa, että siinä on sit osa siitä kohteesta jää ulkopuolelle, niin se kuitenkin jää voimaan, ja silloin tietysti on pakko ikään kuin muuttaa sitä geometriaa, ettei se menisi päällekkäin sitten sen kaavamuutosalueen kanssa, ja sinne täytyy tarvittaessa tehdä sitten
korvaavat vastaavat merkinnät. Eli voihan käydä esimerkiksi niin, että tällaisessa kaavamuutoksessa niin me itse asiassa ei muutetakaan sitä kaavamääräystä, mikä siihen tiealueeseen vaikka sisältyy, mutta koska se on siinä, se ikään kuin voi säilyä samanlaisena siinä kaavamuutoksessa osa niistä asioista. Määräyksetkin voi osittain pysyä samanlaisina, mutta ne pitää kopioida ikään kuin omaksi kaavakohteeksi vain se osa, joka sitten sinne muutoskaavan alueelle tulee. Eli sitä se tarkoittaa, että meidän täytyy viedä sinne ryhtiin se tieto, että miten se muuttuu, se voimassa oleva, ja sitten mitä siihen tulee ikään kuin sen kaavamuutoksen osalta siihen paikalle sinne kaavamuutosalueen sisälle. No, tässä on nyt sitten esimerkkejä tässä YES-hankkeessa tämä Swecon YTCAD-ohjelmistoa kehitetään, ja tässä on nyt muutamia asioita, jolla siinä YTCADissa voidaan niin kuin helpottaa tätä, mihin me ollaan tehty tähän mennessä jo valmiiksi siihen ohjelmistoon tukea, eli esimerkiksi just nämä osittain kumoutumat kohteet, niin sieltä löytyy tämmöiset toiminnot, mikä varmaan tulee monilla muillakin ohjelmistoilla, on jo toteutettu tai sitten tulee eteen, että pitää pystyä leikkaamaan ja laskemaan näitä jäljelle jääviä geometrioita, jotta ne voidaan sitten sinne ryhtiin viedä helpommin, eli ei tarvitse ruveta itse kaavoittajan piirtämään niitä uudestaan niitä geometrioita, mitkä jää jäljelle, vaan sieltä onnistuu nuo leikkaukset, ja niiden perusteella sitten voidaan tehdä myös esimerkiksi sitä asemakaavan seurantalomakkeessa vaadittavaa tietoa siitä pinta-alojen muutoksesta ja esimerkiksi niiden käyttötarkoitukseen varattujen alueiden muutoksista. Eli tämmöisiä on jo siellä toteutettu tässä hankkeessa, ja se kehitys nyt sitten jatkuu eteenpäin. No, miten nämä kumoamiset tulee oikeasti voimaan? Se on tällä hetkellä määritelty ainakin niin siinä ryhtijärjestelmään, että nämä kumoamistiedot viedään vasta siinä vaiheessa ryhtiin, kun se kaavamuutos tulee voimaan. Eli silloin, kun mahdollisesti nämä valitusaika on mennyt umpeen ja muutoskaava muuttuu lainvoimaiseksi, niin siinä vaiheessa viedään tieto näistä kumottavista asioista sinne ryhtijärjestelmään, ja silloin siellä voidaan tehdä sitten ne operaatiot, että tiedetään, että mitä kohteita sinne jää voimaan ja mitä kumoutuu ja noin poispäin. Tässä on se huomattava, että varmaankin kuntajärjestelmissä tätä kumoamistietoa täytyy kuitenkin kuljettaa mukana sitten ihan sieltä alusta lähtien tyypillisesti, vaikka sitä sinne ryhtijärjestelmään ei vietäskään siinä alussa, koska siellä varmaan aika usein se koko prosessi lähtee siitä, että mietitään, että mitä sieltä kumotaan ja mitä jää voimaan ja mihin tämä vaikuttaa, tämä kaavamuutos. Eli ohjelmistoissa kannattaa varautua sitten suunnitteluohjelmistoissa siihen, että tätä muutostietoa voidaan jatkuvasti kuljettaa mukana, jotta se voidaan sitten siinä ihan loppuvaiheessa viedä myös sinne ryhtiin saakka. No nyt varmaan monia kiinnostaa, ja tästä on paljon ollut puhetta, että mitä sitten tapahtuu, kun kaikki nämä kumottavat kaavat kuitenkaan ei ole tietomallimuodossa edes silloin 29, milloin se siirtymäaika päättyy, niin ei varmaan ole vielä heti kaikki siellä ryhdissä, niin siinä on nyt sitten vähän erilaisia tapauksia riippuen siitä, että ollaanko tekemässä kaavamuutosta vai vaihekaavaa. Eli silloin vaihekaavan tapauksessa niin on käytännössä pitäisi olla siellä ryhdissä se kumottava tieto, koska sen muuten sen kokonaisuuden hahmottaminen on erittäin vaikeaa. Esimerkiksi sen vaihekaavassa, jos ajatellaan vaikka sitä pysäköintinormin muutosta, niin pitäisi pystyä ne uudet kaavamääräykset kohdistamaan niihin olemassa oleviin kaavakohteisiin. Ja jos ei niitä ole siellä ryhdissä, niin se ei oikein onnistu. Eli siinä tämä on vähän haaste. Käytännössä pitäisi sit viedä digitoidussa muodossa sinne ryhtiin niitä muutettavia kaavoja. Muuten tämä menee aika vaikeaksi. Peruskaavamuutosten osalta niin voidaan kuvitella vähän ehkä helpommin, että sieltä se koko kaavamuutosalueelta kaikki kumotaan joka tapauksessa, että se on vähän helpompi hahmottaa kuin noiden vaihekaavojen osalta. Sitten ehkä käydään nopeasti vielä läpi, Pilvi voi käydä läpi sitä tässä, että mitä me ollaan jo nyt sitten saatu ohjeistusta siihen, että miten meidän sitä kaavamuutosohjeistusta pitäisi laatia. Joo, kiitos. Olemme saaneet ohjeistusta ohjeistukseen.
Tosiaan niin kuin sanottu, niin me ollaan siis laatimassa tässä ohjelmistoriippumatonta tietomallimuotoisen asemakaavan muutoksen ohjeistusta. Ja siinähän on tietysti muutamia haasteita, esimerkiksi juuri se mainittu toimintatapojen monimuotoisuus, moninaisuus, että mitä sit oikeasti pystytään tällaisella yleisellä tasolla ohjeistamaan. Mutta siitä me ollaan nyt käyty tänään aamupäivällä työpajassa keskustelua ja päästään varmaankin eteenpäin. Tämä ohje laaditaan ensisijaisesti kuntien asemakaavoituksen parissa työskenteleville, ja siellä on erityisesti kaavoittajat tietysti, mutta myös tekniset avustajat esimerkiksi, jotka tarvitsevat tätä ohjetta. Ajatuksena on, että tämä palvelisi myös ohjelmistotoimittajia sillä tavalla, että tähän ohjeeseen voi sitten viitata niistä ohjelmistokohtaisista ohjeista. Eli yhteistyötä meidän on tarkoitus tehdä sit myös ohjelmistotoimittajien kanssa, ja itse asiassa tänään meillä olikin hyvin mukana meidän työpajassa on ohjelmistotoimittajien edustajia. Tämä ohje on osa tavallaan niin kuin tällaista laajempaa ohjesarjaa, eli on tiettyjä ohjeistuksia, joihin me emme mene, ja yksi näistä asioista on kaavamääräysten laatiminen ja kuvaaminen kaavassa, eli kaavamääräyskokoelma 2 projektissa, ympäristöministeriön vetämässä projektissa, laaditaan siitä ohjeistusta. Eli me ei tulla tässä ohjeistamaan siitä, että miten kaavamääräyksiä tietomallin mukaan tehdään. Me ei myöskään tulla ohjeistamaan tietomallimuotoisen kaavan hankkimista. Siitä me itse asiassa tänään kuullaan iltapäivällä vielä Aija Holopaisen esitys. Kuntaliitto on teettänyt siitä ohjeen. Ja me ei varmaan myöskään mennä kovin pitkälle voimassa olevan kaavan digitointiin. Eli tiettyjä rajoituksia tässä pyritään pysymään siinä kaavan muutoksessa. Me ollaan jo kerran tämän projektin aikana pidetty työpaja, se oli elokuussa etänä, ja silloin kartoitettiin kaavoituksen tarpeita sille, että mitä ohjeistusta tarvitaan. Ja tosi isona osana tai isossa roolissa nämä konkreettiset esimerkit. Ja siihen nyt sitten pyritään, että meillä olisi esimerkkejä erilaisista näistä kaavamuutostapauksista, myös erilaisten kaavakohteiden ja määräystyyppien käsittelystä kaavamuutoksessa. Ja sen lisäksi sitten prosessista, eli miten tämä kumottavien kaavakohteiden ja määräysten tunnistaminen siellä tapahtuu ja miten niitä käsitellään tämän kaavamuutosprosessin aikana. Ja sitten vielä tuo, mitä Ilkka tuossa jo avasikin jonkin verran, eli tämä kumoamistietojen toimittaminen ryhtijärjestelmään. Sitten on toivottu myös, että tämä ohje sisältäisi ratkaisuja tyypillisiin ongelmatapauksiin. No, tyypilliset ongelmatapaukset varmaan tulee esiin vasta vähän myöhemmässä vaiheessa, ja se tietysti herättää sitten kysymyksen, että pitäisikö tällainen ohjeistus olla päivittyvä. Siihen meillä ei vielä ole vastausta, mutta pohditaan sitäkin. Me ollaan mietitty myös sitä, että miten me voitaisiin ohjeistaa tai kenties esittää jotain ideoita siitä, että miten näitä kaavan muutostietoja havainnollistetaan kaava-aineistossa tulevaisuudessa. Niin kuin mainitsin tuossa alussa, että nykyään näitä käytäntöjä on tosi moninaisia. Ja tämä kysymys oli meillä tuossa aamupäivän työpajassa yhtenä kysymyksenä. Meillä oli 3 teemaa siellä, mitä me käsiteltiin. Me käsiteltiin kaavan muutostietojen käsittelyä ihan siellä prosessin aloitusvaiheessa ja sitten toisaalta siellä loppuvaiheessa ja sitten tosiaan tätä, että miten kaavan muutoksesta kannattaisi viestiä. Ja tuohon aloitusvaiheeseen liittyen, tai oikeastaan kaikkiin näihin teemoihin liittyen tuli tosiaan se, että on tosi moninaiset käytännöt ja se tulee olemaan meillä haasteena tässä ohjeen tekemisessä. Mutta ylipäätään voi sanoa tuosta aloitusvaiheesta, eli siellähän tunnistetaan ne muuttuvat kaavakohteet ja siihen liittyy monesti nykyään vielä aika paljon semmoista manuaalista työtä, siinä on virheen mahdollisuuksia ja siihen on toivottu nyt sitten toisaalta ohjelmistotoimittajilta
niin kuin, että ohjelmistot kehittyisivät siihen suuntaan, että niiden muuttuvien kohteiden tunnistaminen ja käsittely siellä aloitusvaiheessa olisi sujuvampaa, mutta totta kai se edellyttää myös sitä, että se voimassa oleva kaava-aineisto on hyvällä mallilla, jotta sitä voidaan sitten enemmän automatisoida. Eli paljon käsityötä siinä vaiheessa vielä. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan sitä prosessin loppuvaihetta, niin siellä sitten pitää tosiaan nämä tulevaisuudessa näiden ryhtijärjestelmän mukaisesti voimaan tuleva kaava ja sen tiedot sitten, ne muutostiedot toimittaa sinne ryhtijärjestelmään. Ja siihen liittyy sitten taas kunnan puolella asemakaavan yhdistelmän päivittäminen, joka on jälleen kerran aika kuntakohtaista ja ohjelmistotoimittajakohtaista, miten sitä tehdään. Mutta sitten jos tuosta jotain sanoo vielä tuosta kaavamuutoksesta, viestimisestä, niin siihen liittyen tuli erilaisia ajatuksia tänä aamuna ja oikeastaan tuli sellainen olo, että meidän ehkä olisi nyt aika ruveta miettimään sitä viestimistä uusilla työkaluilla, selainpohjaisilla karttasovelluksilla esimerkiksi, vaikka silti pitää edelleen tuottaa ainakin tässä siirtymävaiheessa tämä kaava PDF. Ja selkeys ennen kaikkea on tärkeää ja yhtenä selkeänä tapana viestiä siitä muutoksesta pidettiin sitä, että oikeasti esitetään se poistuva kaava esimerkiksi just silleen, että se aluerajaus sitten ruksitaan yli. Mutta jos me ajatellaan tulevaisuuden työkaluja, jotka meillä varmaan osittain on jo käytössä, niin olisihan meillä mahdollisuuksia havainnollistaa kaavatietoa juurikin hieman interaktiivisemmin ja sitä kaavamuutosta myös sillä tavalla vaikkapa esittämällä jotain läpikuultavia leijereitä tai aluerajauksia tämmöisessä interaktiivisessa karttakäyttöliittymässä. Ja mitä sitten tulee tekoäly tuomaan mukanaan? Tuleeko esimerkiksi tulevaisuudessa mahdollisuus kysyä, että kerropa minulle, mikä tässä kaavassa on muuttumassa suhteessa nykytilanteeseen? Nämä on mielenkiintoisia kysymyksiä ja tarvitaan erityisesti sit tulevaisuudessa sellaisia kokeiluja tällä saralla, että miten sitä kaavatietoa voisi havainnollistaa ja miten siitä muutoksesta voisi viestiä aiempaa havainnollisemmin. Meidän hankkeessa tämä ohjeen laatiminen etenee hankkeen myötä, eli nyt tuossa on hieman väärin. Tuossa sanotaan, että laadimme tämän ohjeen vuoden 2026 aikana, mutta se tulee olemaan siis tuossa kevään aikana. Ja meidän on tarkoitus toteuttaa tässä vielä tällainen julkinen kommentointikierros, ehkä joku ota kantaa kysely tai muu sen tyyppinen ennen kuin se ohje julkaistaan. Mulla on ainakin sellainen olo nyt, että juuri näiden esimerkkien kanssa me tarvitaan vielä kunnista apua, minkälaisia esimerkkejä meidän kannattaa tänne ohjeeseen sitten tuoda ja miten niitä tulkitaan. Ja tiedotusta voi seurata ja saada Kuntaliiton tiedotuskanavien kautta. Tässä oli tämä meidän esitys. Kiitos mielenkiinnosta ja me otetaan kyllä mielellämme kysymyksiä vastaan. No niin, kiitos Ilkka, kiitos Pilvi ja yleisöllä on nyt mahdollisuus täällä paikan päällä esittää kysymyksiä, mutta me tiedetään, voitte miettiä siellä sitten, niin joka tapauksessa verkon kautta on jo tullut muutama kysymys, josta nyt sitten Teemu lukee ne ja sitten osaatte te vastata, Ilkka, Pilvi tai sitten joku muu tässä salissa, niin katsotaan miten menee, mutta Teemu, ole hyvä, esitä kysymys ensimmäinen. Hyvä. Siellä on tosiaan 150 henkilöä linjoilla, hyvä määrä seuraamassa tilaisuutta ja ensimmäinen kysymys liittyy, muuttuuko kumoutuneiden kaavakohteiden voimassaolo päättyneeksi ryhdissä automaattisesti, kun ryhtiin viedään voimassa oleva kaavamuutos, vai täytyykö osittain kumoutunut kaava viedä uudelleen ryhtiin? Onko ehkä ryhdistä, sykestä, yömästä, jotka osaisi vastata, tai sitten osaatteko te vastata? No, mun käsitys on, korjatkaa YM ja syke, jos on, mutta mun käsitys on se, että nimenomaan sen takia se kumoamistieto viedään sinne
kohdistetaan niihin olemassa oleviin tunnuksilla, että se voidaan siellä ryhdissä sitä automaattisesti tehdä. Mutta se tosiaan tapahtuu vasta siinä vaiheessa, kun tämä muutoskaava tulee lainvoimaiseksi. Oliko korjattavaa vai menikö hyvin? Hyvin meni kuulemma. Hyvä. Sitten toinen kysymys. Voiko laajat ja monipolviset viheralueet olla tietomallikaavassa valmiiksi paloina, vaikka ei olisi teknisesti käyttötarkoitusalueen rajaa alueiden välillä? Tämä on ehkä enemmän niin kuin kaavoittajakysymys, mutta en mä näe, että siinä olisi mitään, siis teknisesti siinä ei ainakaan mitään ongelmaa, että voi olla saman käyttötarkoituksen alueita vierekkäin jo valmiiksi kaavassa, mutta ehkä se on vähän, sit siinä on osattu jo niin kuin jotenkin varautua siihen, että ehkä tätä halutaan muuttaa. En tiedä, onko se kovin helppoa sellaiseen varautua, mutta ainakin siis silloin, jos ajatellaan, että se tulee se kaavamuutos voimaan, niin siinähän voi hyvin käydä niin, että se, tavallaan se viheralue ikään kuin jatkuu toisena kaavakohteena sen kaavamuutosalueen sisällä, ja ne on silloin vierekkäin. Mutta sitä mä en osaa sanoa, että onko mielekästä tai tehdä sitä ikään kuin valmiiksi sitä pilkontaa, ja pystytäänkö semmoiseen mitenkään varautumaan. Haluatko joku kommentoida tähän kaavoittajista? Täällä on mykistynyttä porukkaa. Mutta itse Hyvä. tietysti voi kokemuksesta sanoa, että sehän on luonnollista, että kun on isoja virkistysalueita, niin sitten kun kaavoja tehdään siinä ympäristössä, niin saatetaan joutua palasia niistä käsittelemään, ottamaan mukaan uusiin kaavoihin, syystä, koska siellä joku ulkorajan pala muuttuu. Että siinä lienee se sama tilanne kuin nykyisinkin, sitten siinä tietomallin muodossakin. Mutta kysy seuraava kysymys. Hyvä, lisää tulee. Onko syitä, miksi kaavakohteen geometrian muuttuessa suluissa kumoutuu osittain vanhaa kaavakohdetta ei voi kumota kokonaan ja uutta luoda uutena kaavakohteena tilalle? No se varmaan liittyy siihen, että jos ei haluta laajentaa tarpeettomasti sitä muutoskaavan aluetta, koska sehän tarkoittaa sitä, että se kokonaan kumotaan ja tehdään sinne uusi tilalle, niin meidän täytyy mahdollisesti tehdä aika paljon isompi siitä kaava-alueesta, ja sehän tarkoittaa myös sit niin kuin osallistamisen ja kaiken tällaisen tarkoituksen niin kuin, ja kuulemisten myötä sitten niin kuin laajempaa käsittelyä, että jossain tapauksessa siihen ei ehkä haluta lähteä, vaan pidetään rajatumpana se. En ole kaavoittaja, mutta tällaisen käsityksen olen saanut näistä, että millä perusteella sitä pyritään rajaamaan sitä kaavamuutosaluetta. Oikein hyvin olet kuunnellut kaavoittajia, kuulosti hyvältä vastaukselta. Sitten vielä. Tänne linjoille näköjään ropisee vaan lisää kysymyksiä. Täälläkin saa olla aktiivinen täällä paikan päällä. Vink, vink. Sanoitte, että olevan kaavan kumoutuva osa pitäisi digitoida ja lähettää ryhtiin kaavamuutoksen yhteydessä. Kun laki ei edellytä olevien digitointia, voiko sitä edellyttää tietomallilla? Juristien kanta, kysymysmerkki. Kukas nyt haluaa vastata tähän kysymykseen, mutta tietysti itse voin sanoa, että mitä laki ei vaadi, niin ei sitä ole pakko viedä, mutta tietysti voi olla, että käytännössä, jos se koko kaavakanta on kuitenkin uusiutumassa, niin voiko olla järkeä joidenkin ulkorajojen tai tämmöisten suhteen sit uusia sitä. Mutta miksi tehdä sitä kumoutuvaa tietomallimuodossa, jos ei se ollut aiemmin? Ei tuohon varmaan ole mitään yhtä oikeaa vastausta, vaan sitten katsotaan, että mikä on niin kuin mielekästä semmoista tavallaan tasapainottelua sen välille, että kuinka paljon joudutaan tekemään ikään kuin sen olemassa olevan kaavan kanssa töitä, jota ei varsinaisesti olla muuttamassa, jotta saataisiin parempi kokonaiskäsitys sitten sinne ryhtiin. Se on aina, ei voida velvoittaa, mutta toisaalta voi olla, että jotkut kunnat haluaa tavallaan sen, että se on just tämän viestinnällisesti niin kuin selkeämpi sitten siellä ryhdissä myös se lopputulos. Siinä täytyy varmaan vähän miettiä aina tapauskohtaisesti. Ja voi kuvitella vielä senkin mahdollisuuden, että kun siitä vanhasta kaavasta siis kumoutuu osa, mutta se muu osahan jää voimaan, niin sen jatkon kannalta, tietenkin jos on resurssit ja halu, niin sitten sen kaavan muuntaminen tietomallin muotoon, mistä osa kumoutuu, niin voi olla järkevää sitten sen kaavan tietomallimuotoisen kaavoituskokonaisuuden kannalta. Mutta seuraava kysymys. Olisiko paikan päällä joku jo lämmennyt kysymään? Kysykää. Sieltä.
Mikki. No niin. Tuossa mainittiin muutamia muita ohjeita, mitä on työn alla. Tai siis siinä ei ollut mainittu, että onko ne työn alla vai onko ne valmiita, niin se olisi mun kysymys, että onko ne valmiita vai onko ne työn alla, ja jos ne on työn alla, niin laaditteko te niitä niin kuin tietoisesti sille, että olette yhteydessä toisiinne, että ne on silleen vähän niin kuin jatkumoa toisilleen? Joo, kiitos. Hyvä kysymys. No nyt valmiita niistä ohjeista, mitä mainitsin, niin, niin on nimenomaan tämä tietomallimuotoisen kaavan hankintaohje, jota esitellään tänään, ja myös sitten tästä voimassa olevien kaavojen digitoinnista on ohjeistusta. Mutta se, mikä on käynnissä, on tämä kaavamääräyskokoelma 2-projekti ja siihen liittyvä ohjeistusta. Me seurataan, ollaan keskusteltukin tekijöiden kanssa, että minkälaista sisältöä sinne on tulossa. Ja meillä nyt ei ole tarkkaa tietoa siitä, että milloin se valmistuu, mutta se valmistuu kuitenkin oletettavasti aikaisemmin kuin tämä. Että me sitten seurataan, että mitä sinne tulee ja reagoidaan siihen. Vielä kysymys, että missä ohjeet ovat saatavilla, niin iltapäivällä kuullaan varmaan Aija Holopaiselta, että missä se hankintaohje on, mutta Kuntaliiton sivuilta se mun ymmärtääkseni löytyy. Ja sitten tätä voimassa olevien kaavojen digitointiohjeistusta on käsitykseni mukaan Ryhti-sivustolla linkitettynä. Ja sitten tämä kaavamääräys Kuntaliiton sivulta löytyy myös tämä. Okei, eli Katti-hankkeen ohjeistus ilmeisesti sieltä löytyy Kuntaliiton sivulta. Me voidaan varmaan koota nämä linkit laittaa tuonne tiedoksi. Ja sitten oli vielä se kaavamääräys kokoelma 2, joka on käynnissä, jota tekee Ubiku-konsulttina, ja siitä nyt varmasti sitten parhaiten tietoa tulee ympäristöministeriön kautta. Et siinä on mun tietojeni mukaan tänä syksynä pidetty työpajoja, ja vielä on tulossa Ota kantaa -kierros, eli siinä tulee tämmöinen kuulemiskierros vielä. Tässä kaikki, mitä tiedän näistä muista. No niin, ja tietysti meillä varmaan Päivi tuolla kuuntelee tarkkaavaisesti, niin mitä ohjeistuksen kokoamiseen tulee, niin varmaan ne meidänkin sivut sitten vähän kehkeytyy tässä, että siellä sitten kootusti löytyy näitä erilaisia ohjeita, joita sitten on muustakin syystä kuin tietomallimuotoisesta kaavoituksesta johtuen tulossa, kun lainsäädäntö uudistuu. Päivipä haluaa heti kertoa. Joo, kiitos. Mä voin sanoa, että kaikki Kuntaliiton käynnistämät ja Kuntaliiton tilaamat ohjeet löytyy Kuntaliiton sivuilta sekä suomeksi että ruotsiksi. Eli Katti-hankkeen käynnistäjänä oltiin mukana Katti-hankkeessa, joten tämä voimassa olevien kaavojen digitalisointi löytyy siellä, ja se on myöskin ruotsin kielellä. Ja sitten tämä Aijan toinen joka tänään iltapäivällä sitten esitellään, eli tämä tietomallipohjaisen kaavan tilaaminen myös on sekä suomeksi että ruotsiksi siellä Kuntaliiton sivuilla. Mutta nyt on vielä ratkaisematta sitten tämän hankkeen osalta syntyvä ohje, että onko se niin kutsutusti Kuntaliiton ohje. Jos näin sovitaan hankkeen kanssa, niin sitten varmaan käännetään se myöskin ruotsiksi ja laitetaan sinne Kuntaliiton sivulle, mutta tästä päätetään sitten tässä hankkeen aikana. Niin, kiitos Päivi, ja sitten seuraava kysymys. Jes, täältä pesee. Itse asiassa kieliasia herätti täälläkin kysymyksiä, eli molemmilla kotimaisilla kielillä kaikki ohjeistukset tulevat. Sitten on, että milloin on realistinen aikataulu sille, että luovutaan asemakaavan seurantalomakkeesta? Nyt on vähän vaikea kysymys itselle, mutta käytännössähän se liittyy sit siihen, että silloin kun meillä täytyy olla, jos ajatellaan, että se korvataan ryhtiin viedyllä tiedolla, niin silloin siellä ryhdissä täytyy olla tieto siitä voimassa olevasta kaavasta, esimerkiksi tässä muutosvaiheessa, koska muuten sitä ei automaattisesti voida laskea sitä muutosta, että paljonko ne pinta-alat on muuttunut. Eli sitä ennen kuin se ollaan siellä, että ryhdissä on tietomallin muodossa se tieto, mitä ollaan kumoamassa, niin ei varmaan päästä siitä seurantalomakkeesta ihan täysin eroon. Mutta se, että onko sitten mahdollisuuksia tehdä esimerkiksi niin, että
että se web-lomake voidaan jossain vaiheessa korvata esimerkiksi tällaisella niin kuin tietokoneen lähettämällä sanomalla suoraan, jossa he ei tarvitsisikaan käsin naputella niitä tietoja, niin sekin voisi olla esimerkiksi yksi ihan luonteva kehityskulku, niin kuin tässä esimerkiksi esitin sitä että esimerkiksi näissä ohjelmistoissa jo valmiiksi lasketaan joka tapauksessa tietoa numeerisesti, niin siellä voisi olla ihan hyvin kyvykkyys lähettää se ikään kuin lomaketieto sitten koneellisesti niin, että ei se tarvitsisi naputella käsin. Tämmöinen välisteppi siinä voisi olla niin kuin hyvin mahdollista jo lyhyemmällä aikataululla. Niin seurantajärjestelmän kannaltahan se on tietysti oleellista se, että miten halutaan niitä vanhoja tietoja ja sitten näitä syntyviä uusia tietoja vertailla, vai onko sitten jossain kohti sitten semmoinen, että nyt vaan siirrytään uuteen systeemiin ja vanhat on vanhassa systeemissä, että semmoinen kerrasta poikki, ettei mene sinne vuoteen 2100, kunnes ehkä on sitten, voidaan luopua asemakaavan seurantalomakkeesta. No se oli semmoinen mun juttu, Teemu, ole hyvä. Niin, eli jos tässä sanottiin, että Turussa on vuodelta 1800-luvulta kaavoja niin kuin muuallakin, eli no, turkulaiset sitten katsotaan, koska ne sen uusia. Joo, ehkä sitä on osittain uusittu, mutta kysy vaan Teemu seuraava kysymys. Hyvä. Sitten vähän tämmöisiä vielä tarkennuksia. Eli ymmärsinkö oikein, pitääkö siis vanha kaava digitoida kokonaan ryhtimuotoon, jos osaa siitä muutetaan? Vastaan tässä, että ei tarvitse, mutta saa tehdä, jos kokee, että siitä on hyötyä. Joo, että silloin käytännössä ei voida tehdä sitä kumoamistieto-osaa, jos ei ole tavallaan mihin viitata, ei ole niitä koukkuja siellä ryhdissä, johon voitaisiin ripustaa niitä uusia määräyksiä, niin silloin se jää niin kuin pikkusen tavallaan vajanaiseksi, mutta ei tarkoita sitä, että olisi velvoitettu. Se hankalin tilanne on tosiaan, niin kuin tuossa mainitsin, niiden vaihekaavojen osalta, koska silloin jos ei siellä ole sitä kaavakohdetta, mihin se muutettava määräys halutaan ripustaa, niin se on hyvin vaikea ilmaista sillä tietomallilla. Eli niissä tapauksissa, erityisesti vaihekaavojen tapauksissa, niin kannattaa vahvasti harkita sitä, että tavallaan digitoidaan se osittain voimaan jäävä kaava kuitenkin siinä saman prosessin yhteydessä, vaikka se aiheuttaa lisätyötä. Että tässä tuli, en muista, että olikohan Espoon edustaja vai mikä tuossa aamupäivällä sanoi, että varmaan tämä saattaa vaikuttaa siihen, että vaihekaavojen suosio hetkellisesti vähän romahtaa, koska tämä tekee pikkusen hankalammaksi tämän tavallaan vaihekaavojen tuottamisen tietomallin muodossa, mutta sepä jää nähtäväksi. Se riippuu paljon siitä, että kuinka nopeasti ja kuinka hyviä tukitoiminnallisuuksia ohjelmistotoimittajat pystyy tekemään ohjelmistoihin, että tämä saataisiin tehtyä myös tämä digitointityö mahdollisimman sujuvasti maaliin. No niin, sitten kiitos taas Ilkka. Ja miten sä, Päivi, sä sanoit nyt jotain, jota mä en kuullut? Anteeksi. Näitä kyllä riittää. Joo. Joo. No niin, eli tiedoksi sinne linjan taakse, jotta ette kuulleet, niin tässä käydään näitä kysymyksiä läpi siihen kello 13:10 saakka. Ja jos kysymykset loppuu, niin sitten siirrytään suoraan noiden kaavakonsulttien tietoiskuihin, mutta ilmeisesti kysymyksiä pukkaa. Kyllä. Seuraavana tämmöinen, että miksi noin 300 kunnan pitää huolehtia siitä, että kumoamistietoa ei saa viedä ennen kaavan vahvistumista? Miksi ryhtyyn ei vain laiteta asetusta, että älä lue niitä ennen kuin kaava on voimassa? Ei kai se ryhti nyt voi tuosta noin vaan saada sitä tietoa, ellei sitä joku sinne vie. Vastatkaa nyt. No, mä en tästä päätöksestä ota vastuuta. En ole ollut sitä tekemässä, mutta tavallaan ymmärrän sen logiikan niin kuin tietotekniisestä näkökulmasta sen takia, että silloin ei tarvitse miettiä sitä, että tavallaan jälkikäteen täytyy rupea toteuttaa niitä kumoamistietojen voimaantuloa. Silloin, jos se on viety tavallaan etukäteen sinne se kumoamistieto ja sitten vaan kun kaavamuutos tulee voimaan, niin sitten pitäisi tavallaan tehdä se niin kuin laskenta siellä ryhtijärjestelmässä. Itse henkilökohtaisesti olisin myös sitä mieltä, että se olisi helpompaa monille
siellä kuntapuolella, että se voisi mennä siinä mukana, kun se kuitenkin pitää kuljettaa siellä kuntajärjestelmissä mukana se kumoamistieto, niin se voisi mennä sinne ryhtiin, mutta en tiedä, haluaako Sykestä tai ryhtitiimistä joku ottaa tähän kantaa, että minkä takia tämmöiseen ratkaisuun on päädytty. En siihen kommentoi, kun en ole ollut sitä tekemässä. Joo, me pitkään tätä mietittiin ja päädyttiin tosiaan siihen, että se on vasta tässä voimaantulovaiheessa. Sen olisi voinut, niin kuin kysyjä hyvin tietää, niin tehdä myöskin niin, että ryhdin päässä sitä ei ikään kuin huomioida sitä voimassa tai sitä kumoamistietoa lainkaan. Mutta me ollaan nyt nähty se, että turhaa tavallaan siinä JSONissa olla mitään myöskään ylimääräistä sitten sen osalta, että se on ikään kuin puhdasta tietoa sit, mitä me otetaan vastaan. Ei mulla tämän parempaa vastausta tähän ole. Joo, tässä on ehkä vähän tavallaan, niin kuin, tämä on siinä mielessä hankala tämmöinen, ei tavallista hankalampi integrointiprojekti, mutta kuitenkin näissä on kuitenkin se, että tässä pitää sekä miettiä sitä, että miten tieto viedään sinne ryhtiin, ja sitten toisaalta, koska tämä tietomalli, joka sinne ryhtiinkin, jota välityksellä sinne ryhtiin viedään tietoa, niin siitä muodostuu vähän tämmöinen de facto standardi myös siellä kuntajärjestelmissä helposti. Se ei välttämättä ole ainoa ratkaisu, mutta helposti muodostuu niin, että eri järjestelmien välillä myös jo valmiiksi viedään sit siinä samassa muodossa sitä tietoa, mikä on tosi hyvä, että siihenkin saadaan niin kuin harmonisointia ja saadaan ne kuntajärjestelmät toimimaan paremmin yhteen. Mutta se voi olla niin, että tavallaan sitä tietoa kannattaisi kuitenkin järjestää. Se kumoamistieto olisi järkevää olla siinä kuntajärjestelmien välisessä tiedonvaihdossa mukana jo ennen sitä, kun se viedään ryhtiin. Ja silloin tietenkin se, että teknisesti tässä ei ole mitään sen kummempaa haastetta, koska se paikka siellä on valmiina ja se voidaan jo tuottaa heti vaikka kaavaehdotuksesta lähtien. Se kumoamistieto teknisesti siinä ei ole mitään ongelmaa ja siirtää eri tietojärjestelmien välillä, jotta sitten on valmius siihen, että siinä vaiheessa, kun se kaava tulee voimaan, niin se voidaan myös sinne ryhtiin viedä. Eli siihen kannustaisin, että kun siihen kuitenkin mekanismi on olemassa, niin kuljetetaan sitä mukana. Se on aika luonteva tapa myös kaavoittajien näkökulmasta tavallaan lähestyä sitä, että heti mietitään, että mitä tästä jää voimaan. Onko jotain osittain voimaan jääviä alueita ja lasketaan ne sinne alusta asti mukaan ja kuljetetaan siellä eri järjestelmien välistä suunnittelujärjestelmästä kuntarekisteriin ja miten se ryhtisiirto nyt on missäkin kunnassa päätetään järjestää, niin kuljetetaan sitä mukana ja sitten siellä vaan katsotaan, että okei, eipä viedä tätä sitten ryhtiin, jos ryhti ei sitä halua vielä ottaa vastaan, mutta on kuitenkin valmius sitten viedä se silloin, kun se sinne sujahtaa. Ja seuraava kysymys. Tuli kommentti tuohon seurantalomaketietoihin, että ainakin joillakin kunnilla on tarpeita saada jo nyt tietoja seurantalomaketietoihin liittyen tavalla tai toisella. Ja sitten vielä kysymys, miten oleva kaava digitoitaisiin ryhtitietomallimuotoon silloin, kun tietomalli ei tunnista olevan kaavan kaavamääräyksiä, jotka ovat peräisin jonkun aiemman kaavamääräyspäätöksen ajalta? Eikö siellä ollut se mahdollisuus kuitenkin kehkeyttää niitä personoituja määräyksiäkin? Nyt tässä varmaan, koska ei niitä voi muuttaa ilman kaavamuutosprosessia niitä, vaikka se olisi sieltä 1800-luvulta se kaava, että kyllä ainakin nyt meidän ajatus on se, että ei tämmöisiä ikään kuin ilman prosessia tehtäviä muutoksia voi. Eli ei voi harmonisoida niitä vanhoja määräyksiä ilman. Odota Päivi, kun ei se hyödytä, siellä puhut. Sun pitää puhua tähän mikrofoniin. Kantava äänesi ei kuulu. No niin, kiitos. Mä ajattelin, että jos olisit toistanut, mutta mä oon saanut siis tuosta kaavamuutosprosessista sellaisen tiedon aikaisemmin, että se kaavamuutosprosessi voidaan tavallaan sinne ryhtiin tehdä vasta sen jälkeen, kun sitten aikaisempi kaava on sinne tehty. Eli nyt jos, niin kun, tai siis, että se kokonaisuudessaan toteutuu ja ettei niitä niin kun kokonaisuudessaan tarvitsekaan eikä oikeastaan voikaan digitalisoida niitä vanhoja. Tässä on niin monta tasoa tässä meidän keskustelussa niin kuin tietomallissa konsanaan, että pysytään kaikki kärryillä, mutta haluatko Ilkka kommentoida tätä? No mä voin lyhyesti kommentoida. Toinen ihan ilmeinen ongelma, että totta kai kun tässä ryhtiin liittyvässä Katja-asetuksessa harmonisoidaan sitä, että minkälaisia kaavamääräyslajeja on mahdollista ilmaista,
ja miten ne merkitään kaavakartalle, niin eihän sieltä löydy varmasti ihan kaikkea, mitä on aikaisemmin ollut käytössä kaavakartoilla. Eli ihan tavallaan sillä tietomallimuotoisella sen perusteella ei saada muodostettua automaattisesti täsmälleen samannäköistä kaavakarttaa kuin 1800-luvulla, se on ihan selvä. Mutta se, että jos sinne saadaan esimerkiksi vaikka aluevaraustasolla asti digitoituja, niin se voi olla, että se riittää, riippuen siitä, että minkälainen se kaavamuutos on, että mihin tasolle asti se kohdistuu, niin silloin ehkä voi olla, että me tehdään niin kuin digitoitu tietylle tasolle asti sinne, jos se on mahdollista työmäärän niin kuin käytettävissä olevien resurssien puitteissa, ja silloin päästään kuitenkin siihen, että se lopputulos on sitten selkeämpi, mutta tässä on ryhdissä myös aina on niin kuin selkeästi erillään se, että onko tämä kaava alun perin tehty tietomallimuodossa, jolloin se on ikään kuin siihen voi luottaa paremmin kuin siihen, että se on digitoitu ja siellä on vain ehkä osa tiedoista sitten pystytty viemään tähän tietomallimuotoon. Itse näkisin, että voi olla, että tulevaisuudessa ehkä me tarvitaan tässä siirtymäajan jälkeen tai aikana myös semmoista tietoa, että okei, että me voisi ollakin joku tämmöinen historiallisia kaavamääräysprofiileja, joita saa käyttää vain niissä digitoinneissa, mutta ei uusissa kaavoissa. Se voisi olla yksi tapa eteenpäin tässä, ehkä. No niin, otetaan Päivi haluaa kommentoida. Mä en kaikki omia kommentteja sano. Joo, mä Ilkka ja Pilvi ehdotan, että tämä JES-hankkeen pohdinta sisältää suosituksen, miten tässä toimitaan. Mihin hintaan? No niin, seuraava kysymys. Jes, pari täällä olisi vielä. Ehkä saa nähdä, tuleeko lisääkin, mutta eikös vanhan kaavan kumoamista tai muuttamista varten voisi tuoda vain sen rajauksen ja tietona esim. Digitoitu ryhtiä varten katso kaavan tiedot kunnalta X. Tällöin pohjalla olisi kaava muutettavaksi. Toi osas lukea ne mun ajatukset, vastatkaas tuohon. Tämä onnistuu varmasti hyvin silloin, kun kumotaan kokonaisia kaavoja eikä sieltä sisältä mitään osittain. Niin silloin varmaankin se riittää, että meillä on se niin kuin VOCA-alueen rajaus siellä sen kaavan, ja siihen on sitten linkitetty se varsinainen virallinen kaava-aineisto siihen, ja silloin tunnus, me voidaan sitten käyttää sitä siinä kumoamistiedossa. Kyllä tämä on varmaan hyvinkin mahdollista siinä tapauksessa, kun kokonaisia kaavoja kumotaan. Sitten olisi viimeinen täältä linjalta. Asemakaavan seurantalomakkeiden kautta on luetteloita kuntien kaavamääräyksien pääluokista, määräyksistä ja määräyksien selityksistä. Onko näitä tietoja tarkoitus voida hyödyntää esim. Työkaluissa? Nyt menee ehkä ryhtijärjestelmän tiedon hyödyntämisen kannalle. En tiedä, haluaako ryhtitiimi kommentoida sitä, että onko näitä seurantalomakkeiden tietoja, mitä kerätään sitten myös ryhtiin, niin onko niitä tulossa saataville tai käyttöön jotenkin hyödynnettäväksi? Tämä seurantalomake on ikään kuin vähän erillään tästä niin kuin ryhdin tuonnista, että ei ole ollut, tällä hetkellä ollut tämmöistä ajatusta ainakaan. Hyvä. Siinä oli linjoilta No kaikki niin, kysymykset. eli nyt hei, annetaan nyt näille Ilkalle ja Pilvelle, jotka uploadit. Joo, kiitos paljon, ja koska kuulimme, että täällä on sitten jo kunnille kaavatyötä konsulttina tekeviä valmiina aloittamassa tietoiskujaan, niin järjestyshän olisi tällainen, että oliko se nyt FCG on täällä paikan päällä, onko? Tulee nyt sitten FCGltä Hans Sederlöf ilmeisesti pitämään tietoiskun. Ole hyvä. Kiitti. Prima. Joo, moi. Nyt mä en oikein tiedä missä, ei kun tossa oli se kamera sillä, että mä tiedän missä päin etäilijätkin on, mutta moi, mun nimi on Frans Sederlöf ja tulin nyt tänne tänään puhumaan vähän FCGstä, että
varmaan FCG on melkein kaikille tuttu, mutta varsinkin tälle tietomallipohjaisen kaavoituksen kannalta. Tuossa on meidän yksi sloganista kestävä yhteiskunta on näkökulman takana, mutta mä kävin tänä aamulla lenkillä ja kävin siis hakemaan kahvia, koska olin unohtanut ostaa kahvia eilen illalla. Joudun siksi menee lenkille, en siksi, että olisin ollut konsultti. Niin tajusin, että kestävä yhteiskunta on tietomallipohjaisen kaavoituksen takana tietenkin. No joo, se mitä mä oikeasti pohdin silloin aamulla oli se, että mistä mä voisin puhua, joka ei ole täysin itsestäänselvyys teille, joka ehkä tuo jotain lisäarvoa tai sitten ei, niin ajattelin puhua vähän siitä, että mikä on konsultin rooli sitten tässä, ehkä kaavakonsultin rooli tässä tietomallipohjaisessa kaavoituksessa. No, ennen kuin päästään mun jorinoissa sen paljon enempää eteenpäin, niin kerron nopeasti, kuka mä oon. Tuossa on hieno brändikuva musta, siksi mä otin sen tuohon. Mulla on näköjään myöskin vain yksi outfitti olemassa, eli valkoinen paita ja beiget housut. Joo. Mä teen aika paljon, mutta mä en ole piirtäjä. Tämä tarkoittaa siis sitä, tai syy, miksi mä haluaisin nostaa tämän esille, on se, että hyvin luultavasti te siis tiedätte aika paljon enemmän myöskin tietomallipohjaisesta kaavoituksesta ja kaavan piirtämisestä kuin minä. Mutta miksi mä myöskin haluaisin tuoda tänne esille, on se, että me tehdään FCG:ssä aika paljon. Melkein kaikki meille tietää tosi paljon asioista. Eli riippumatta mikä ongelma tai haaste on olemassa, niin hyvin luultavasti jonkin tyypin ratkaisu sille löytyy meidän puolelta. Softakehitykseen ei, mutta kaikki muu ehkä. Mahtavaa. Ihan ekana. Mihin Suomi nyt on menossa? Pientä tällaista aktivointia. Kysyisin teiltä, että miltä tämä tietomallipohjainen kaavoitus teistä tuntuu? Onko se enemmän tuollainen Bob Ross-mainen, eli Bob Ross on tuo oikealla puolella oleva henkilö, että luotetaan prosessiin, kyllä tästä hyvä tulee, maalataan eteenpäin ja ihan varmasti lopussa oikein priimaa. Vai onko tämä enemmän tällainen vasemmalla, this is fine, koko huone palaa, mutta kai me selvitään. Kuka on enemmän tätä vasemman puolesta? Nyt etäilijöitä me nyt valitettavasti näe, mutta täällä livenä olevat, niin kuka on enemmän tuota vasempaa kuvaa? Ainakin pari mahdollisesti. Ja kuka uskaltaa väittämänsä, että luotetaan prosessiin, ollaan Bob Rossimaisia. Kyllä, hyvä, okei. Vähän enemmän luottamusta siis kuin tulipaloa. Mahtavaa. Helpottaa mun tilaa ainakin. Ok. Se, mistä mä olin oikeasti puhumassa, eli konsultin rooli tietomallipohjaisessa kaavoituksessa. No niin. Oikeanpuoleinen kuva on teille taas hyvin luultavasti noin 1 miljoona kertaa jo tuttu asia. Mutta me nyt eletään tässä keskivaiheessa, missä menetelmiä kehitetään ja tietojärjestelmiä kokeillaan ja kehitetään ja otetaan käyttöön. Niin mikä oikeastaan muuttuu tälle kaavakonsultin näkökulmasta ja asiakkaan siitä välisestä suhteesta, niin ei nyt hirveästi mikään. Et sinänsä se vuorovaikutus tulee olemaan ihan täysin sama. Eihän tässä niinku mitään tajunnan räjäyttävää oikeastaan ole tapahtumassa. Tämä on prosessimuutosta. Ainoa muuttuu on se, että ehkä vähän millä työkalulla sitä kaavaa piirretään ja mitä sille tiedostolle sitten tapahtuu siellä loppupäässä. Mutta oikeastaan tämä on tälle konsultin ja asiakkaan välisestä niin näkökulmasta aika business as usual. Eli se on ihan hauska tilanne mun mielestä. Se, mikä tässä on ehkä uniikeita, on se, että niin kaavakonsultti kuin asiakas, niin molemmat tullaan kasvamaan organisaationa tässä tulevien vuosien aikana osaamisen kannalta, että me yhdessä opitaan ja käydään läpi, että mitä tässä nyt oikeastaan pitäisi tehdä.
Ok. Tässä on myöskin varastettuna meidän paikkatietoasiantuntijalta slaidia siitä, että mitä tämä konsultin käyttö sitten tietomallimuotoisessa kaavoituksessa tarkoittaa tälle tuotto- ja toimituskannalta, niin kannattaa huomioida se, että tälleen siirtymäkaudella niin kaavoituskonsulttisopimukseen tulisi kirjata, että laaditaanko tilattu kaava sitten tässä tietomallimuodossa vai jossain muussa muodossa. Ja no, kaavatietojen toimittamisesta tietojärjestelmään, niin siitäkin tulee sopia, että tuossa on 2 tosi hienoa pylväsdiagrammia oikealla, missä on kädellä sitten vielä piirretty noin raamit ympäri, niin ne on 2 versiota, joko konsultti vie sen kaava-aineiston tai sitten kunta sitten vie sen kaava-aineiston. Mahtavaa. Hei, mikäs tämä FCG:n asiantuntijuus ja osaaminen sitten ehkä tähän tilanteeseen spesifisti on? Me nyt osataan kaavakonsultointia, kaikkea kaavaan liittyvää, kaavan piirtoa, kaavaprosessia, kaikkia kaavatiedon tuottamista, kaikki selvitykset, mitä ikinä. Hankekehitykseen liittyvää hankesuunnittelua, jos on kunnalle tarve hakea rahoitusta Euroopan tasolta, siitäkin meiltä saa tukea. Ja tietenkin koulutus on se tärkeä osa tässä. Meillä on iso koulutusorganisaatio. Me osataan tuottaa ammattimaisia koulutuksia vähän kaikkeen. Joo. Se, minkä mä lisäisin, on, että FCG:llä tietomallipohjaisen kaavan piirtämisen tällaiset oikeat pilotit, niin ne alkaa tuossa alkuvuodesta meillä. Ja sellaisen sneak peekin voin antaa, että hyvin luultavasti siis tullaan menemään sellaisen mallin, että niin GIS kuin CAD-muodossa myöskin tullaan piirtämään näitä tietomallipohjaisia kaavoja. Eli riippumatta mitä kunta haluaa, niin sitten se hyvin luultavasti saa myöskin. Ja siis kaavan piirtotapoja löytyy about yhtä monta kuin kaavan piirtäjiä, niin onneksi FCG:lläkin on paljon piirtäjiä, niin sitten löytyy kyllä aina se oikea asiantuntija siihen. Hyvä. Koska mä oon täällä FCG:stä puhumassa, niin pieni pitchaus siitä, että mitä kaikkea muuta me tehdään, koska kaikki on kuitenkin kaavoitukseen kiinnittynyttä. Pitkä lista asioita, tätä enemmän suunnittelupuolta. Meiltä löytyy aivan kaikki. Onko infratarpeita, löytyy siihen ratkaisut, on YVA-projekteja, kaikkea. Ja sitten löytyy enemmän kuntajohtamiseen liittyvää. Meillä on kiinteistöasiat myöskin tosi vahvasti esillä. Ok, yhteenvetona. No, ryhti määrittää raameja. Se on se tärkeä tässä. Kaavoitus yhdenmukaistuu, mikä on tosi kiva. Alkuun jo lisätyötä, mutta tulevaisuudessa ajansäästöä. Ja 4, aineiston parempi saatavuus auttaa kaikkia. Mä odotan tässä itse muun muassa sitä, että näin osallistamisen asiantuntijana, että pystyttäisiin paremmin tulevaisuudessa tätä tönkköistä asiantuntijatekstiä myöskin antamaan sitten osallisille ymmärrettävässä muodossa. Ja mä uskon, että tämä on helppo väylä, tai siis tärkeä väylä, että päästään siihen. Ja tärkeä huomio siirtymän vaiheessa, niin tässä me yhdessä opitaan, ja varsin näiden uusien järjestelmien vaatimuksia ja kommervenkkejä. Hyvä. Kiitos Tack. Mun nimi oli Frans Sedälöv, mutta mun pitää tässä jossain vaiheessa häippäistä. Oho, siellä ei ollutkaan sitä mun tokaa slaidia. Mutta Heini-Sofia Iho istuu tuolla. Kyllä. Eli te olette täällä fyysisesti paikan päällä, niin häntä kannattaa käydä vähän koputtamassa olkapäähän ja kysellä asioita. No niin, kiitos Frans. Ja aplodit sieltä yleisöltä.
Ja mennään nyt sitten Oitis eteenpäin, sikäli kun siellä nyt sitten Swecon Jouko Pääkkölä on etänä valmiina puhumaan. Ilmeisesti tuonne kuva rupeaa ilmestymään. Eli ole hyvä, Jouko. Joo, kiitoksia. Näkyykö minun kalvo sinne? Hetkinen. Näkyykö nyt? Ei siellä lukee vielä vaan Sweco. Nyt! Joo, hyvä. Hyvä, ja kiitos kun pääsin esiintymään näin etänä. On tätä ikää jo sen verran, että teette matkustaminen aina jo rasittaa näillä vuosilla. Eli mä tosiaan Jouko Pääkkölä olen ollut näissä hommissa jo kymmeniä vuosia. Lähtenyt näistä kaavahommien tietokoneavusteisen suunnittelun kaavan alkuvaiheesta liikkeelle. Ja tosiaankin aloitettiin Ahiplan Oy:ssä 90-luvun alussa tämä kaavakonsultointi. Swecon, se on sitten periytynyt Ahiplanista Airixiin ja sieltä Winmapiin ja välivaiheen kautta sitten tänne Swecoon ollaan päädytty yritysostojen kautta. Ja samoihin aikoihin aloitettiin silloin tietokoneavusteinen maankäytön suunnittelu 90-luvun alussa. Ja tällöin oli semmoista pioneerityötä ja askeleet olivat semmoisia hapuilevia. Mentiin eteen taakse ja kuitenkin keskimäärin enemmän eteenpäin kuin taaksepäin. Ja sitten vuosien varrella ohjelmisto sai lisää ominaisuuksia ja 2000-luvun alusta lähtien kaikki toimistomme kaavasuunnittelu on ollut tietokoneavusteista. Tämä ryhtikaavoitus meidän toiminnassa on lähtenyt liikkeelle Sievin asemakaavasta viime vuoden lopulla ja sillä tavalla kaava on edennyt, että nyt on ollut asemakaava nähtävillä ja ehdotus nähtävillä ja minusta kohta alkaa olla se hyväksyttävä kaava menossa nähtäville. Ja sitten Swecon on aloittanut laatimisen osaan työn alla olevista kaavoistamme. Eli joillekin näille kaavoille, joille tehdään ryhtiä, näistä kaavoista, jotka tehdään ryhtijärjestelmään, niin on vaadittu tämä ryhtiön yhteensopivuus tarjouspyynnössä jo. Mutta osalla me olemme sitten aloittaneet tuon ryhtiversion laatimisen oma-aloitteisesti, jotta saavuttaisimme ajoissa ennen sitä 29 vuotta tai ryhtikyvykkyyden. Ja nyt kun tämän toista vuotta tehty, niin saatujen kokemusten perusteella tämä ryhtikaavan laatimisen asemakaavassa ei ole juuri oleellista työmäärän lisäystä. Yleiskaavasta en osaa vielä juuri sanoa, mutta asemakaavan on mennyt odotettua jouhemmin tuo siirtyminen, eli olemme olemassa olevaa järjestelmää tehneet niitä muutoksia, että työkalut eivät ole periaatteessa juurikaan muuttuneet kaavoittajilla. Sitten tämä, mitä yritetään ryhtiin tämä kaava, niin sen työmäärää emme osaa kyllä vielä arvioida, että aika näyttää. Sitten me olemme lähden mukana tämmöisissä valtakunnallisissa hankkeissa, tämä YT-ohjelmiston kautta lähinnä. Ja Kaatio-hanketta teimme vuonna 2023 ja sitten tähän ryhtijärjestelmään tuottamiseen aloitettiin sovelluksen muuttaminen viime vuoden alussa. Ja meidän pilottinamme olivat Pihtiputaalla asemakaava ja Ylivieskassa tämmöinen osa-yleiskaava. Pihtiputaan asemakaava vietiin ryhtiin viime vuonna tämmöisellä lomakesysteemillä, mikä on semmoinen vähän työnlämpi tapa per kaava vie se asia, mutta semmoinen aika helppo ja se voi niin jokainen kaavoitustermit tunteva osaa sillä systeemillä viedä. Sinne löytyy muun muassa YouTubesta video-ohje tästä asiasta.
Ja sitä Ylivieskan yleiskaavaa viedään ryhtiin rajapintapalvelun kautta, puhutaan myös liityntäpalvelimesta. Ja sisäännön, jossa tämän palvelimen rakentelussa oli haasteita meillä ja kuulemma muillakin, mutta ehkä saadaan sitä näitä menetelmiä kehitettyä, jotta se olisi nopeampaa ja ehkä sillä ryhtipäässäkin, jos sillä saadaan jotain yksinkertaistuksia, niin olisi erittäin hyvää. Ja Ylivieskan tämä yleiskaava rajapinta-aineisto on saatu validoitua ryhdillä testipalvelimella rajapinnan puolella. Ja nyt haemme lupia tämän tuotantopalvelimen käyttöönottoon. Sitten tässä CRL äsken kertoi, että pyritään tällä ryhtyä tämmöiseen järjestykseen. Tässä alla kuvaakin yrittää sitä esittää, että on tämmöinen sekavasti menee näitä tietoja suunnasta toiseen, niin saataisiin tämmöinen oikealla oleva järjestelmällinen kuva. Ja tässä sitten ollaan sen verran tuossa FCG:n kanssa yhteistyössä, että Ylivieskan tämän osa-alueiskaava, joka tässä meillä on pilottina, niin sen on tehnyt FCG. Ja me olemme sitten muuttaneet sen tähän YTG:n muotoon ja sitten siitä me sitä kautta se oli AutoCADille tehty, en tiedä millä versiolla, mutta nyt ollaan sitä sitten käsitelty ja ollaan saatu se validoitua, eli aika mukavasti on mennyt se yleiskaavahankekin. Sitten meillä on tuossa ryhtijärjestelmässä on Svekolla jokaista asiakaskuntaa kohti oma tämmöinen tietokanta, semmoinen voisi sanoa kevyt, jonka se SQL-Lite taitaa olla se systeemi, joka on semmoinen niin tiedosto-pohjainen, jota on näppärä siirrellä kuntaan ja muille konsulteille. Sitten tietokannassa on kaikki kunnan käyttämät kaavamäärät, ryhmät, sanalliset määräykset, rakennutalojen käyttötarkoitukset ja yleismääräykset. Sitten kaikki Svekon kaavoittajat käyttävät yhdelle kunnalle samoja kaavamääräyksiä, tätä samaa tietokantaa. Ja sitten jatkossa minun nähdään, kun tulee usea kaava saman kunnan alueelta tehtäväksi Svekolle esimerkiksi, että kuinka näiden indeksoitujen määräysten nimeäminen menee, meneekö sekaisin vai onnistuuko se. Ja tässä tietokannasta vielä on niin tärkeä asia, niin pyrin vähän kertomaan lisää. Eli tietokannan nimeen tulee, mulla ei ole tässä kelloa näkyvillä, on nämä näytöt semmoiset, niin sanokaa aika loppumaan, jos en itse tajua sitä ajoissa keskeyttää. Eli tietokannan nimeen tulee kaavamääräykset ja sitten kunnan nimi ja sitten DP perään. Ja tietokantaa voidaan editoida useilla ilmaisohjelmilla ja konsultit saavat tosiaan kunnasta tämän tietokannan käyttöönsä laatiessaan kaavaa kunnalle. Välttämättä se ei sovi siihen järjestelmään, mutta sinne voivat merkitä nämä käyttämänsä kaavamääräykset, jotta sitten on helpompi kunnassa hallita, että mitä on varattu näille A1 ja muille indeksoiduille määräyksille. Tällä tavalla voidaan välttää näiden samojen indeksoitujen määräysten nimeämistä, esimerkiksi A1. Sitten sen tietokannassa määräykset on vakioitu, eli kaikissa kaavoissa käytetään samoja kaavamääräyksiä ja samoja sanallisia. Laitetaan lisää, jos ei löydy sieltä sopivaa. Sitten pienissä kunnassa tämä editointimahdollisuus on järkevällä kaikilla kaavasuunnittelijoilla ja sitten isoissa organisaatioissa niin on järkevää käyttöoikeuksilla jakaa tätä käyttöä tai jatkaa näitä käyttöoikeuksia. Sitten tässä näkyy esimerkki, miten meillä Svekossa on hoidettu verkon levyillä tuommoinen kansio, jossa on sitten näiden eri kuntien tietokantaa, eli kaavamääräyksiä, josta sitten käyttäjä valitsee sen kunnan kaavamääräykset _kunta DP, johon tekee hommaa. Niin tämä ainakin tähän mennessä pysyy aika selkeänä ja tuntuu, että toimiva ratkaisukin on. Aika näyttää sitten, että riittääkö tämä meidän systeemi. No niin Jouko, nyt sitten jos pystyt päättelemään tämän esityksen kohtuullisesti nopeasti, niin olisi hyvä. Selvä, hyvä. Kiitos. Tässä kielistä, että on 2 kieltä tässä mukana, suomi ja ruotsi, ja voidaan valita kumpi on ensisijainen kieli ja kumpi on toissijainen. Ja sitten minulla jäi näitä kalvoja tämmöiset. Tästä meidän samalla työtä voi tehdä sitten muutkin hommat, esimerkiksi maastonmerikartta ja tuommoinen 3D-kuva. Ja liturgiakuvat mulle jäi sitten näyttämättä, mutta tärkein tuli ehkä näkyviin.
Kiitoksia, osaimme esitellä. No niin, kiitos Jouko, ja täällä yleisö kiittää sua myös täällä salissa. Ja sitten ei muuta kuin mennään eteenpäin ja sitten tulee Sitovais ja sä oot nyt vissiin varmaankin Nestori Grönholm. Onko Tuula tulossa kanssa? Sovittiin Tuulan kanssa, että Tuula esittää sitten tauon jälkeen oman esityksensä ja meikäläinen hoitaa tämän ensimmäisen session, niin kiitoksia. No niin, ole hyvä. Morjesta, tosiaan meikäläisen nimi on Nestori Grönholm, tulen Sitovisesta ja toimin siellä maankäytön suunnittelijana ja paikkatietoasiantuntijana, eli teen ihan kädet savessa niin sanotusti kaavoja ja maankäytön suunnittelua, ja sitten on meillä mukana erinäisissä ryhtikehityshankkeissa ja puuhaamassa ylipäätään nyt tätä tietomallimuotoisen kaavoituksen kehittämistä. Kiitos ensinnäkin rakkaille kilpailijoille, sieltä tuli erittäin hyvää tietoa ja paljon semmoista, mikä niin kuin ilman muuta mekin allekirjoitetaan ja ollaan samaa mieltä. Mä yritän ehkä jollain tavalla nyt maalata vähän laajempaa kuvaa siitä, että mitä tämä ryhtisiirtymä nimenomaan nyt tarkoittaa kuntien näkökulmasta, koska se ei ole vain sitä kaavojen laatimista, vaan paljon muutakin. Ensin pari tämmöistä puolipakollista esittelykalvoa Sitovisesta siltä varalta, että joku ei vielä tiedä, mikä firma me ollaan. Eli tosiaan Sitovise on tämmöinen laaja-alainen rakennetun ympäristön konsultointiyritys. Meillä on sekä tavallaan tämä rakennetun ympäristön konsultointi että sitten erilaiset digitaaliset ratkaisut, eli ollaan myös eräänlainen IT-talo, ja yhdistetään sitten toki näitä kahta osa-aluetta, eli digitaaliset ratkaisut sitten tähän itse konsultointiin, ja se on tuolla niin kuin meidän tavoitteessa keskeistä, että hyödynnetään digitalisaation mahdollisuuksia ja erilaisten uusien hyvien työkalujen mahdollisuuksia tässä niin kuin konsultointityössä ja kaavojen laatimisessa toki. Ollaan noin 2000 asiantuntijan organisaatio noin 20 paikkakunnalla. Ja sitten ehkä tästä meidän kaupunkisuunnitteluosaamisesta, maankäytön suunnittelusta, kaavoituksesta, niin oikeastaan voisi tiivistää näin, että teemme siis kaikenlaisia asemakaavoja ja yleiskaavoja kaikenlaisiin ympäristöihin, kaikenlaisiin hankkeisiin ja sen lisäksi paljon muuta mitä maankäytön suunnitteluun liittyy, selvityksiä, strategista suunnittelua, ideasuunnittelua, rakentamistapaohjeita. Oikeastaan kaikki mahdolliset palvelut meiltä löytyy. Sitten tässä samassa haluaisin nostaa monta muutakin kalvoa mielellään meidän Sitovisen muista palveluista, eli meiltä löytyy hyvin laajasti sit erilaisia erityisasiantuntijoita eri aloilta sinne kaavoituksen ja maankäytön suunnittelun tueksi. Hyvä. Mennään itse tähän asiaan. Oikeastaan tämä on nyt se niin kuin pääviesti, mitä mä haluan nostaa ja mitä me Sitovisella halutaan niin kuin nostaa esiin kuntien suuntaan, että me kyllä laadimme näitä tietomallimuotoisia kaavoja, mutta myös halutaan niin kuin ajatella tämä niin, että kuntien näkökulmasta tämä ryhtisiirtymä on semmoinen asia, joka vaikuttaa paitsi siihen kaavoitukseen, niin myös ylipäätään siihen kuntien toimintatapoihin, kuntien järjestelmiin, siihen koko kaavoituksen putkeen ja erilaisiin järjestelmiin, mitkä siihen liittyy. Tämä nyt varmaan kaikki tiesikin, että ryhtisiirtymä on tosiaan murros, jossa nämä kaavoituksen toimintatavat muuttuu. Ja ehkä oma näkökulma on tämmöinen niin kuin positiivisuuden kautta liikkeelle, että nyt kun meillä on selkeä murros, tekemisen tavat muuttuu, niin tämä on samalla tosi hyvä mahdollisuus muuttaa niitä toimintatapoja ylipäätään parempaan suuntaan, tehdä asioita paremmin ja tehokkaammin. Ja ehkä niin kuin jonkinlaisena vertauskuvana niin voi käyttää sekä nyt oikeastaan tästä koko ryhtisiirtymästä että nyt sitten mahdollisesti kunnissa tapahtuvasta muutoksesta tämmöistä kirjahyllyvertauskuvaa, että jos kunnissa tämä kaavoituksen tiedonhallinta tai välillä kaavaprosessi on ehkä välillä näyttänyt tuollaiselta ylemmältä kuvalta, toivottavasti ei, mutta näinkin voi toki olla, niin nyt tässä siirtymässä on hyvä mahdollisuus mennä sitten enemmän kohti tätä alempaa kuvaa, että prosessit ja tiedot on hallussa ja kaikki menee sujuvasti ja kaavaprosessit etenee hallitusti ja hyvin. Sitten ehkä niin kuin
enemmän konkretiaa siitä, että miten me lähdetään ratkaisemaan nimenomaan nyt tätä tietomallimuotoista kaavoitusta. Ollaan tosiaan näiden Ryhti-kumppanitestaushankkeiden puitteissa kehitetty oma QGIS-työkalu tietomallimuotoisten asema- ja yleiskaavojen laatimiseen. Eli sellainen meiltä löytyy. Se on tällä hetkellä jatkokehityksessä. Ehkä tästä voisi sanoa sen verran, että meillä on siis tällä hetkellä valmius laatia näitä yleisiä asemakaavoja tietomallimuodossa, mutta se meidän ratkaisu ei ole niin kuin vielä valmis, se ei ole niin käyttäjäystävällinen kuin me haluaisimme, mutta se kyky meillä tällä hetkellä on. Sitten ollaan sitovisena ylipäätään siis ohjelmistoriippumaton toimija, eli emme lukittaudu mihinkään yhteen ohjelmistoon, yhteen teknologiaan, vaan pidetään tällä hetkellä vielä mahdollisuudet auki sille, että meillä voisi olla tulevaisuudessa käytössä myös jokin muukin työkalu tähän tietomallikaavoitukseen kuin tämä meidän oma kehitteillä oleva, eli koska tilanne muuttuu ja varmaan yksikään järjestelmätoimittaja ei tällä hetkellä voi vielä käsi sydämellä sanoa, että heillä olisi täydellinen valmis ratkaisu olemassa, niin seuraamme kehitystä ja valitsemme sitten parhaat ratkaisut ja työkalut siihen, miten meillä jatkossa laaditaan tietomallimuotoisia kaavoja. Mutta tosiaan, jos kunnissa mietitte, että osaakohan ne tuolla nyt tehdä tällä hetkellä tietomallimuotoisia kaavoja, pystyykö ne siihen, niin vastaus on kyllä, ja jatkossa tehokkaammin ja helpommin. Sitten ehkä meillä niin kuin meidän ratkaisun erityispiirteenä on tämä kytky tähän sitoviseen louhi-paikkatieto- ja karttajärjestelmään. Eli meillä tavallaan aina nämä tietomallimuotoiset kaavat nyt siirretään sinne louheen ja louhesta taas ryhtiin. Ja tämä koskee nyt kaikkia kaavoja riippumatta siitä, onko ne nyt laadittu tällä meidän QGIS-pohjaisella systeemillä vai jollain CAD-muotoisella systeemillä tai millä vaan, niin me ollaan kehitetty tähän tavallaan tämä aineistoputki, että riippumatta siitä tosiaan miten se kaava on laadittu, niin me saadaan se aina sinne louheen, jossa se voidaan näyttää sitten siellä karttapalvelussa ja siirtää sinne ryhtiin. Myös meillä on oma kaavatietommallin mukainen tietokanta rakennettu, eli tarkoittaa käytännössä kaavoittajan näkökulmasta sitä, että se kaava-aineisto saadaan sinne ryhtiin ikään kuin nappia painamalla, ilman, että sitä täytyy käydä erikseen validoimassa siellä ryhdin käyttöliittymässä. Sitten tässä on tämmöinen kuva, minkä meiltä Tuula näyttää sitten myöhemmässä sessiossa varmaan tarkemmin, mutta tässä on tosiaan kuvattu nyt sitä tavallaan meidän putkea, miten meillä tämä kokonaisuus toimii, eli meillä on lähtökohtaisesti se QGIS, siellä konkreettisesti kaavojen tuottamisen välineenä, mutta se voi olla myös jokin muu. Sieltä se siirtyy tuonne louhijärjestelmään, johon voidaan sitten kytkeä erilaisia palauteominaisuuksia, mitä vaan. Louhesta löytyy hyvin tietoa meidän nettisivulta esimerkiksi. Ja louhesta taas se siirtyy sitten ikään kuin automatisoidusti sinne ryhtiin. Sitten ehkä vielä haluan nostaa niin kuin meidän näkökulmasta niin sen, että meillä on kokemusta ryhdistä ja näistä suunnittelun digitaalisista työkaluista laajemminkin. Eli kun ollaan sekä digitalo että rakennetun ympäristön konsultointitalo, niin nämä kaksi meillä mun mielestä kohtaa aika hyvin. Että esimerkiksi itse kun on tässä meidän sitovisen Ryhti-kumppanitestaushankkeessa ollut mukana kehittämässä tätä meidän niin kuin tietomalli-kaavoitusjärjestelmää, niin se on mun mielestä tosi hienoa, että meillä on samassa talossa me ikään kuin substanssikonsultit ja sitten tämä IT-puoli, digipuoli, joka kehittää meille näitä järjestelmiä. Ollaan siis oltu kehittämässä ihan tätä itse rakennetun ympäristön tietojärjestelmää, ja sitten meillä on 2 kumppanitestaushanketta ollut tässä, yksi päättynyt ja yksi edelleen käynnissä. Pahoittelut, ihan kohta lopetan. Sen lisäksi meillä on näitä muita järjestelmiä, mainittakoon Louhi ja Planect, eli ihan erittäin nopeasti tämä meidän Planect-systeemi on hyvä esimerkki tästä, että missä tätä tietomallipohjaista kaavatietoa voidaan todellisuudessa sitten hyödyntää, eli helpottamaan sitä kaavan vaikutusten arviointia. Mutta tosiaan niin kuin
viimeisenä yhteenvetona tosiaan se, että me nähdään tämä ryhtisiirtymä kokonaisuutena, jossa me halutaan auttaa kuntia sitten koko prosessin kokonaisvaltaisessa hanskaamisessa. Kiitoksia ja pahoittelut siitä, että menin vähän yliajalle. Niin, kiitos Nestori. Nyt sitten no niin, oli se äskenkin päällä. No niin, eli nyt on sitten meillä tauon paikka ja mehän jatketaan sitten 14:10, jolloin sitten eri ohjelmistotoimittajat esittäytyvät 5 minuutin puheenvuoroin. Tauon aikana käykää katsomassa, tutustumassa näihin niin sanottuihin standeihin. Ja se vielä tiedoksi, että nämä materiaalit, kyllä niin kuin meidän puolesta Päivi sanoi, että jaetaan sitten, kunhan vaan sitten puhujat itse lupaa, että saa aineiston jakaa, niin jaetaan sitten osanottajille. Onko nyt jotain muuta yleistä, mitä pitäisi nyt sanoa? Joo, ja tallennehan striimistä tulee sitten jakoon saman tien, ja sinne lisätään vielä suomen- ja ruotsinkieliset tekstitykset. Eli 14:10. 14:10 jatketaan.
No niin, hyvä herrasväki, naiset ja herrat, aloitetaan tämä iltapäivän toinen osuus tässä seminaarissa, striimissä, verkkolähetyksessä. Ohjelmistotoimittajien esittäytymisiä on vuorossa 5 minuutin slotteja, joita on yhteensä, laskiko 7 kappaletta, ja ensimmäisenä olisi sitten meillä vuorossa Esri. Onko Esri paikalla? Sieltä tulee. Hyvä. Olkaa hyvät. Kiitos. No niin, moikka vaan kaikille. Olli Sorvari on mun nimi ja Esrillä toimin kaavoitusmoduulin tuotepäällikkönä. Nyt parisen vuotta siinä hommassa ollut. Mulla on mukana Jyrki Ahvonen. Joo, Jyrki Ahvonen. Tässä lokakuussa aloitin Esrillä. Tämä myynti rajapinnassa vahvasti toimitaan. Tulkaa koputtelemaan, tuossa ollaan standilla. En enempää puhu tässä yhteydessä. Kiitos. Joo, paljon asiaa kokosin näihin slaideihin ihan vaan siltä varalta, että jos kaikki muut ohjelmistotoimittajat peruu ja mulle tulee yhtäkkiä 20 minuuttia aikaa puhua. Mutta en lähde näitä kaikkia nyt käymään tässä läpi. Siellä on tässä slaidilla nyt kerrottu vähän, mitä tuohon DMCitiin on ryhtiin liittyen toteutettu. Asemakaavan ja yleiskaavan puolelle ja nyt viime aikoina myös sitten maakuntakaavan puolelle. Mutta tietomallin muotoista kaavaa on tuolla DMCissä piirretty jo pidemmän aikaa. Ja nyt sitten on vaan jouduttu vähän justifioida, että miten se meidän tietomallin muotoinen kaava saadaan tuohon ryhtiin sopivaksi. Paljon töitä tehty ja paljon on vielä edessä. Nyt viime aikoina keskitytty pitkälti tuohon kaavaprosessin etenemiseen, erilaisiin kumoamisiin ja sitten kun meillä käyttäjät on tottunut tekemään sitä kaavaa ja siihen liittyviä kaavakohteiden tietoja syöttelemään tietyllä tavalla, niin ollaan nyt sitten viime aikoina vähän käyttöliittymää uudistettu myös sillä tavalla, että niitä kohteille syötettäviä ominaisuustietoja, että ne niin kuin sitten automaattisesti muodostaa semmoisen Katja-suureellisen määräyksen. Tuossa nyt on kuvana esimerkki, missä tuommoiselle AK-alueelle on annettu ominaisuustietoja. Sinne on laitettu 3-4 kerrosta ja kellariosuutta puolikas ja ullakko-osuutta sitten 1/3. Ja sitten noista ominaisuustiedoista se tavallaan niin kuin tulkitsee, että mihin tämmöisiin suurellisiin katjamääräyksiin tämä ominaisuustieto liittyy, ja näin käyttäjät voi sitten tehdä tuota hommaa niin kuin ovat ennenkin tottuneet ja näin. Ja sitten seuraavaksi, mitä on vuorossa, niin käsittelyvaiheiden parempaa hallintaa ja sitten kumoutuminen osittain, mistä tänäänkin on jonkun verran puhuttu. Ja sitten ensi vuoden alussa lähdetään enemmän pureutumaan noihin tonttijaon kumoutumiseen kokonaan ja osittain. Ja sitten myöskin, vaikka ei tuossa sitä lue, niin kaavakohteiden sisällön ja näihin lähdetään enemmän keskittymään. Tosiaan siis ollaan saatu tehdä töitä Kirkkonummen ja Naantalin kanssa ja myös Vantaan tähän hommaan liittyen. Kiitos. No niin, kiitos Esrille, ja seuraavaksi täällä on sitten GeoIDT ja Bentley. Noin, olkaa hyvä. Kiitos. Hyvin ääni kuuluu. Saadaan Henrikin vielä paikan päälle. Tosiaan alkuperäisessä suunnitelmassa olin tulossa yksikseen, mutta sitten Bentleyn porukka värväsi itsellensä Henrin työkaveriksi, niin Henri pääsikin hyvin paikalle, että ei tarvitse itsekseen täällä olla esittelemässä. Eli minähän olen tosiaan ollut Bentleyn konsulttina
ja Bentley itsessään järjestelmätoimittajana, eli siinä on meidän ero. Eli mä oon vaan täällä esittämässä, että mitä ollaan tehty ja vähän tätä tulevaa kertomassa, että mitenkäs tästä, kun meillä hanke loppuu nyt tämän viikon lopussa, niin vähän kertomassa, että mikä se seuraava suuntuma sitten on ja minkä asti ollaan päästy. Haluaako Henri sanoa jotakin tässä välissä? Hyvin lyhyesti. Hauska nähdä kaikkia, kiva olla täällä. Mä tosiaan vastaan Suomessa meidän kaupallisista asioista ja GeoIDT ja AKI yhdessä meidän konsulttien kanssa on tärkeä kehityskumppani tässä. Juurikin näin. Eli siellä on ekalla dialla läjä kuplia. Tosiaan Tuomalan Aki on nimeltä, jos en vielä maininnut, mutta tosiaan kuplia, dia täynnä. Ja siinä on vähän ajatus, mihinkä on itsensä sörkkinyt. Eli firma on ollut 8 vuotta pystyssä ja ollaan menty niin lähelle dataa kuin mahdollista. Eli jokainen kupla on jollakin tavalla ollut mun elämässä mukana tai erilaisissa projekteissa. Eli on tullut tehty erilaisia automaattisia prosesseja, on se sitten Pythonilla tai FM:llä, on tullut rakennettu räätälöityjä ympäristöjä, on rajapintoja rakennettu, on käyttöliittymiä tullut rakennettu ja tullut koodattu erilaisilla kielillä asioita, että mitä tarve vaan ollut. Ja siinä on lähtökohtana se, että siellä on ollut monesti pienellä kunnalla ongelma, että he tarvitsevat asioita vaan miniminä ja sillä tavalla he pystyvät ylläpitämään asioita. Sen, minkä he tarvitsevat, niin mä oon ollut sitten siinä vähän niin kuin auttamassa ja siirtämässä siihen asti sen, että ne saavat ylläpidettyä asioita siihen pisteeseen, mitä heillä on tarve. Ja sitten kun tulee pääjärjestelmä ja todetaan, että nyt meillä on pohjaa kunnossa ja tulee sitten joku pääjärjestelmä taakse, niin on sellainen tietokannassa asioita ja tietokannasta on helpompi siirtyä seuraavaan paikkaan, ettei ole sellaista tyhjää, että pitää heti lähteä konversoimaan asioita tiedostosta tai muusta, niin on sellainen prosessi jo siellä olemassa taustalla ja se siirretään vaan seuraavaan paikkaan. Joku on sanonut, että mä teen purkkapaikkoja ja sellaisia ne ehkä onkin. Osa purkkapaikoista on vähän pidempäkestoisia, että me ollaan esimerkiksi erässä kunnassa sellainen, mikä on 13 vuotta vissiin siellä pyörinyt ja pyörii edelleen. Ja se on pyörinyt siellä itsekseen ilman mun apua, että tietää, että joku purkkapaikat on vähän tiiviimpiä. Ja toivottavasti jatkossakin toimii hamaan tappiin asti tai siihen asti, kun se tulee joku järkevä järjestelmä toimittaja kertomaan, että vaihda nyt pois tämä tällä ihmeellisyys täältä. Mutta siinä on tosiaan niinkä, minkä on kosketuspintaa tehnyt. Sitten tosiaan Bentleystä, eli silloin kun mä Bentleyn konsultiksi lupesin, niin mähän nappasin saman tien historiatiedon itselle, ja siellä on Tuukkasen Timo auttoi mua hirveän paljon, Seinäjoelta Vähätiiton Jari auttoi, ja Tiina Rinne Bentleyn puolelta auttoi hirveän paljon tätä historiaa vähän tunnustelemaan, koska mä hyppäsin Remmiin. Mähän on itse ollut siis tuolla Seinäjoen kaupungilla töissä, ja silloin Stellalla ensimmäisen kerran sain kosketuspinnan Bentleyn softaan, ja siitä pääsin vähän hajulle, että miten tämä toimii, ja mähän sörkkäsin käden niin syvälle kuin pystyy, ja katsoin, että mitä tätä voidaan rikkoa, ja mitä sitä voidaan tehdä, ja rakensin muun muassa Trimplen kautta konversioita sitten, että saatiin ajantasa-asemakaava pyöräitä tietokannasta DGN-muotoja siihen Stella koodattuun versioon, että saatiin katsottua asioita siellä suunnittelumajärjestelmässä, että pystyttiin asioita tekemään eteenpäin. Ja se on ehkä ollut sellainen ponnahduslauta, minkä takia mä oon sitten tähän Bentleyn kumppaniksi hypännytkin, että mulla on sitä taustaa ollut siitä Stellasta ja tietomalli on ollut mun suupielillä jo pitkän aikaa ja tutustunut asiaan jo pitkän pätkän. Mutta tosiaan siinä on sitten historian ehkä lähdin enemmän asiaa höpöttelemään. Siitä löytyy netistä paljon enemmän sitä, että nämä ei ole pelkästään ne asiat, siinä on vähän nostoja, mitkä on niin kuin tähän Stellaan liittyen, että siellä on Stella kulkeutunut suomalaisesta firmasta, ostettu jossakin vaiheessa Bentleylle, olikohan se 96, ja siellä on sitten ollut paikkatietointegraatioita, tätä KISS-integraatioita, siellä on kunta GM:llä oltu siellä hankkeessa mukana, ja nyt on tuolla ryhti tuolla lopussa, että Stella on vaan muuttanut nimeä monta kertaa, ja nyt Stellakin on karannut tässä välissä, ja se on tuollaisella nimihirviöllä kuin Open Cities Map Ultimate for Finland. Ja me ollaan kutsuttu sitä OCM:ksi, vaikka sen oikea nimi on OCM UFI, eli täällä saattaa lukea jossakin vaiheessa vähän eri nimellä, että mistä puhutaan, mutta kumminkin OCM on sama kuin OCM UFI. Ai, siellä oli sellainenkin. Ai, hirviö kasvaa. Sitten, mikä tämä tosiaan on ollut ajatuksena, eli tietomallin parissa on 2 vuotta oltu työstämässä. Meillähän oli alun perin 1 vuoden hanke, mutta sitten todettiin, että nyt on niin iso paketti ja niin paljon asioita, mitä pitää oikeasti niin kuin lähteä miettimään, niin sitten saatiin onneksi se vuosi lisäaikaa siihen, että todettiin niin kuin kumppanien kanssa ja Bentleyn kanssa, että jos vaan mahdollista ja kaikilla aika riittää. Eihän me rahaa siitä tietenkään saatu lisää, mutta ei me sitä oltu odottamassa, vaan me tiedettiin nimenomaan, että kun otettiin asia käsiin ja huomattiin, että nyt on kokonaisuus niin iso ja niin paljon asioita pitää tavallaan putsailla ja pelkästään niin kuin Bentleyn, kun siellä olisi tosiaan se vanha Stella
takana, niin jouduttiin vähän putsailemaan asioita siinä samalla kun tehtiin, eli saatiin sellainen puhdas pöytä itselle, että mistä oli helppo sitten lähteä asioita kehittämään tietomallia kohden. Eli Bentlin puolella he tekivät paljon sitä putsaamista ja keskittyi siihen, että saadaan siitä käyttöjärjestelmästä sellainen, että se on suunnittelijalle hyvä, saatiin työkaluja sinne lisää. Ja mun tehtävä oli sitten kiinnostua ja ottaa koko ajan koppia siitä, että miten se tietomalli siinä kehittämisen aikana muuttuu, koska se oli sellainen hauska. Kissa juoksee omaa häntäänsä, eli kun siinä joka kerta kun sai asian ratkattua, sitten se katsoi, että täällä muuttuu taas jotakin, että mitä seuraavaksi, mutta kumminkin siihen prosessiin, kun pääsi kiinni ja löytyi se rutiini, niin sitten huomasi, että tähän pääsee eteenpäin. Mutta tosiaan hankkeen alussa hyppäsin konsulttina kyytiin ja nythän mä oon tosiaan kumppanina sitten Bentleylle, eli vaikka hanke loppuu tämän viikon lopussa, niin edelleen kehitys jatkuu Bentleyn kanssa ja siellä alhaalla vasemmalla lukeekin tuollainen, minkä mä oon jo pistänyt silmäni, eli siellä on avoimen lähdekoodin sovellukseen, mikä mä oon pitkän aikaa ollut mukana, eli 3D City Database ja Infinite CSUM ja Unreal Engine, että niitä varmasti tullaan katselemaan kanssa. Mutta täällä oli varmaan joku kalvo vielä, oli siellä. Kiitokset. No niin, kiitos Bentley ja GeoIDT. Ja sitten mennään seuraavaan esitykseen, ja se on meillä siellä taas etänä Sitovise paikalla. Sä olit paikalla, niinhän se Toni aivan. Mitähän se oli se... Joo, terve vaan kaikille. Mä oon Purhosen Tuula Sitoviseltä. Minä toimin tuoteomistajana näissä meidän maankäytön ja kaavoituksen ratkaisuissa. Ja vieressäni on... Tervehdys kaikille. Mä oon Marianne Ali ja mä toimin tässä Sitovaisilla digipalveluissa myyntipäällikkönä ja paikkatietopohjaiset tuotteet mun vastuualueella ja kuntamyynti lähinnä. Niin mulla on oikeastaan vaan tämä yksi kalvo ja tämä on niin kuin sama kalvo, mikä tuossa Nestorin esityksessä vilahti, mutta me paneudun nyt tähän tämän melkein ehkä 4 minuuttia jäljellä. Eli meillä on ollut 2 kumppanitestaushanketta. Raaseporin hanke, jossa tehtiin louhesta ryhtiin siirto rajapinnan kautta, liityntäpalvelimen kautta. Ja no, se on niin kuin alku, että saadaan ne tiedot sinne ryhtiin, mutta miten niin kuin saadaan kaavatiedot luotua, miten niitä hyödynnetään mahdollisimman sujuvasti. Kuntien tilanteet on hyvin erilaisia, kaavoitusjärjestelmiä on paljon ja meidän louhiasiakkaillekin on monenlaisia niin kuin kaavoitusjärjestelmiä ja jollain tavalla ne kaavahankkeiden tiedot tarvitaan louheen hyödynnettäväksi, analysoitavaksi, päätöksenteon tueksi, kuntalaisille julkisissa karttapalveluissa niin kuin näytettäväksi. Niin, siihen meillä on nyt tämä toinen hanke Ulvilan ja 4 muun ja muutaman toimittajan kanssa menossa. Ja sitten tämä niin kuin meidän ratkaisu on kokonaisratkaisu siinä, että me toki niin kuin tarjotaan se, että kaavahanketta voi tehdä tuolla meidän louhen kuukisympäristössä. Kiinnostuneille voin tuolla meidän demopisteellä sitä esitellä. Niin kuin Nestori tuossa mainitsi, niin kuin käytettävyyden osalta se ei ole niin kuin valmis, sillä pystyy tekemään kyllä. Tässä Ulvilan hankkeessa me testataan, että joku toinen, nyt niin kuin Fiksu on mukana tässä hankkeessa, niin sieltä GeoJSON tiedostolla siirretään sen kaavahankkeen tiedot sitten louheen ja tarkoitus siitä sitten vielä testata eteenpäin siirtoa ryhtiin. Se on niin kuin se yksi putki. Sitten toi niin kuin kaikki, miten kaavatietoja hyödynnetään louhessa, suunnitelmat kartalla sovelluksessa, ihan perustietojen julkaisussa, ajantasakaavatoiminnallisuudessa. Tässä Ulvilan hankkeessa me olemme myös niin kuin tekemässä toiminnallisuutta, jolla sitten se kaavahanke tulee voimaan, me saadaan siirrettyä se mahdollisimman automaattisesti tuonne ajantasakaavan puolelle, jolloin sitten se uusi kaava on mukana niin kuin rakennusmaavarantolaskelmissa tai uudet kaavakohteet siellä. Ja tosiaan niin kuin meidän ytimessä tässä, että niin kuin me saadaan mahdollisimman tehokas tiedonvirtaus sieltä kaavasuunnittelijalta kaavatietojen hyödyntäjille.
Tuossa nyt on muutama kuva tuosta meidän louhenkuukistyökalusta ja tätä tosiaan voin sitten näyttää tuolla demopisteellä lisää. Tämä on oikeastaan mulla. Kiitoksia. Kiitos. No niin, kiitoksia Sitovise. Ja nyt tuli sitten se etäpuheenvuoro, eikö niin? Eli Sveko tulee sitten etänä kertomaan. Joo, joko näkyy minun esitys? Sun kasvot näkyy. Näkyykö jo kalvos, Veko, ryhti? Täällä näkyy jo, että olisi jaossa. Onko siellä? Jes, näkyy hyvin. Ole Hyvä, hyvä. kiitoksia. Jouko Pääkkylä aamulla jo esitteli, että menen suoraan asiaan ja ohitan tämän historiankin, koska se aamulla käytiin läpi. Ja pilotointia kävi vähän läpi, eli lokakuussa viime vuonna Pihtipuhdas aloitti itse tuommoisen pilottikaavan tekemisen, ja se oli Arvolan asemakaava, ja Syke kanssa myöskin siinä tuli sitä testausta, koska oli ensimmäinen kaava, joka vietiin ryhtiin. Sitten asemakaava on hyväksytty kunnanhallituksella ja lopullinen versio on viety ryhtijärjestelmään. Ylivieskan Verkasalon tuulivoima osa-yleiskaavan pilottikoneen yleiskaavassa, ja tosiaankin suunnitelma on valmis. Ja se on ryhtivalidoitu, tämä kaava-asia. Sitten hankkeen aineistoa viedään parhaillaan ryhtiin rajapintapalvelun kautta. Ja tosin testipalvelu meillä on validoitu, mutta sitten tuotantopalvelu me haemme niitä lupia. Sitten meillä on useita ryhtikaavoja laadinnassa. Pari asiakasta on tosiaan kokeillut epävirallisesti ja yhteenpidon perusteella suoritus tuntuu toimivalta ja jo riittävän helppokäyttöiseltäkin vaikuttaa. Ja sitten Arvolan kaava oli tällainen 35 hehtaarin kaava ja siinä 151 kaavakoheittoja 220 kaavamäärästä, se oli kohtuullinen selkeä kaava. Sitten tuli tämmöinen asematien kaava, missä on saman verran hehtaaria, mutta kaavakohteita on 477 ja 614 kaavamääräystä ja osa on kohtalaisen hankalia, näkyy tuolla alla. Tämä kaava on saatu ryhtivalidoitua ja tämän kaavan laadinnan yhteydessä tuli yhteenkäsin aika paljon uusia suunnittelua sujuvoittavia toimintoja. Sitten tuossa viimeisin ongelma, mikä on ollut, niin on kaksi erillistä kaavaa, että täällä vasemmalla näkyy punaisella kehystetty toinen, alueesta on toinen isompi alue tuossa vieressä ja tämä on myös, oli vähän tuotti aluksi hankaluuksia, mutta myös tämä on saatu hoidettua, eli automaattisesti mennään tämän kaavan tiedot nyt ryhtiin tai ISO-tiedostoja sitä kautta ryhtiin ja saadaan validoitua. Sitten jatko, niin tässä on aamulla esiteltiinkin aamupäivästä tätä juttua, tämä muutosasemakaava homman tiimoilta, eli ollaan nyt Spatinen ja Rinteen kanssa tekemässä tähän sovellusta, että saadaan nämä muutosasemakaavat automaattisesti. Ja tässä alla on kuva, minkä Ilkka myöskin näytti, eli siinä ylhäällä on keltainen se uusi asemakaavan rajaus, muu on sitä valkoista ja vanhaa kaavaa. Tässä näkyy violetilla nuo kohteet, jotka menee sitten sinne näiden muiden tuolla keltaisella alueella olevien kumoutuvien lisäksi näistä alueet ne ryhtiin. Ja tämä nyt Saarijärvi sai avustusta sillä tavalla, että 26 vuoden aikana ja 7 vuoden aikana tehdään tämmöinen kaavayhdistelmän pilotointi ja yhdistelmän vienti ryhtiin. Se nyt alkaa sitten ensi vuonna vastata, sinne ei osaa vielä sanoa. Sitten niin kuin meillä muillakin niin on pyrkimys käytön helppouteen, eli tehdään samalla sovelluksella kuin vanhaa kaavaa, vaikka siellä on muutama kohta merkitty, että ei tehdä ryhtikaava ja näin vanha kaava, mutta hyvin kun vanhaa kaavaa osaa tehdä, niin osaa kyllä tätä ryhtikaavaakin tehdä. Sitten tosiaan samalla työkalulla tehdään maastonmerkintäkartta ja kartasta tuonne 3D-havainnollistamisiin ja niistä videoiden tekoon nämä suunnitelmat. Sitten tosiaankin tuossa kartalla, kun on nuo kohteet piirretty, niin siitä ne sitten automaattisesti siirtyvät. Ilman, että käyttäjä tietää ryhdistä. On hyvä kyllä se asetus, osaa tietää, mitä siellä
on, mutta ei tarvitse niin hyvin sitä tuntea. Taitaa 5 minuuttia olla täysi, olisiko niin? Joo, näin on, Jouko. Hyvä, kiitoksia kun sain esitellä. Kiitos. Ja sitten seuraavaksi tänne lavalle astelee Symmetri. No niin, sieltä. Olepa hyvä. No niin, oikein mukavaa aurinkoista iltapäivää kaikille. Ja olen tosiaan Väyrysen Timo Symmetriltä ja olen yli 35 vuotta jo näitä kaavaohjelmistoja värkkäillyt ja valitettavasti alkaa jo näkyä päällekin päin. Mutta näillä mennään. Ja voisi sanoa, että ei nämä projektit ainakaan tässä vuosien varrella kauheasti ole helpottunut, että aluksi oli helppo kädillä vaan piirillä viivaa ja lätkiä symbolia ja näin, mutta nyt vaaditaan sitten ihan jotakin muuta. Ja tuossa näkyykin oikeastaan ensimmäinen tuommoinen koeversio, mikä tuotettiin. Odoteltiin, että saatiin se Katjan ensimmäinen versio valmiiksi ja tuotettiin sitten siitä ekosysteemiä. Me nyt on kaiken kaikkiaan tuossa Lappeenrannan, Kajaanin ja Heinolan kanssa varmaan 10 erilaista kaavaa asiakkailta ja itseltä tuotettu sitten tuonne tietomallimuotoon. Mulla on pari kalvoa tuossa ja aluksi ihan kauheasti puhuttiin, että tässä on niin kuin AutoCAD-pohjalla, no on sillä sekin, mutta päätoiminnot on niin kuin näiden AutoCAD-mapin päälle rakennettuja, eli siellä on tämmöisiä aitoja paikkatietokohteita, missä voi olla reikiä ja voi koostua se puisto vaikka useammasta osasta ja se on kuitenkin yksi puisto. Ja tosiaan tämä tuotekehitys, niin kuin kaikilla muillakin täällä, niin on tapahtunut näiden kumppanitestausprojektien kautta. Tärkeässä roolissa tässä perusasioiden osalta on ollut tämä Lappeenranta-vetoinen projekti, ja siellä on kehitetty asemakaavapuolta hyvin pitkälle, ja on koeponnistuttu yleiskaavaa lähinnä Kajaanin kaupungin kanssa, ja sitten tuossa viime metreillä, luojan kiitos, saatiin sitä jatkoaikaa jopa 2 vai 3 kertaa, niin on päästy myös tekemään ensimmäinen tuo tonttijako, ja sitä yritetään vielä saada sitten siirrettyä järjestelmiin. Ja tuossa on tosiaan, odotettiin, että saatiin se Katjasta eka versio ulos ja toteutettiin se visualisointi sen päällä. Ja kyllähän tämä tämmöistä liikkuvaan maaliin ampumista on, että luulee, että joku on valmis, niin tosiaan toisesta päästä tehdäänkin vähän eri tavalla, mutta lievähän sama homma kaikilla muillakin. Ja meillä on tuossa käytössä ollut vuonna 2000 voimaan tulleet nämä merkintäkirjastot aikaisemmin, niin tässä on tehty tämmöiset uudet merkintäkirjastot, ja tuo periaate meillä on se ollut tähän asti ainakin, että piirretään sillä vanhalla tutulla tavalla se kaava, ja kun painetaan sitten sitä taikasauvan-nappia, niin se tietomalli tulisi pitkälti automaattisesti. Tämä ohjelma tutkii, niin kuin mitä siellä on alueen sisällä kamaa, ja tekee niistä sen tietomallin sitten sinne. Ja tuossa aluemaisilla kohteilla on tosiaan tieto, että mihin alueeseen linkitetään, ja siellä voi niin kuin vaihtaa esimerkiksi, kuuluuko joku tietty tieto sille korttelialueelle, tontille vai rakennusalalle. Ja tuossa on oikeastaan muutama toiminto sen kaavan piirtämisen lisäksi, millä se malli rakennetaan. Ja tuossa vielä yksi esimerkki, ja tuon tosiaan Lappeenrannan hankkeen lisäksi, niin kuin tuossa Sitovaissin puheenvuorossa osittain tulikin ilmi, niin ollaan mukana tässä Ulvila-hankkeessa, ja siellä meidän osuus on oikeastaan sitä kaavamääräysryhmien siirtoa ja muuta yhteistyötä, mutta sinällään varmaan ihan fiksua, jos tämmöisiä useamman toimittajien hankkeita olisi ollut enemmänkin. Mutta tässä nyt tämä minun osuus. Ylitinkö vai alitinko? No kyllä muuten alitit ajan, että tehokasta toimintaa Symmetriltä. Kiitos Timo. Joo. Jep, se on näin on, että nyt astelee Trimble lavalle. Ole hyvä. Hei, minä olen Trimble. No ei. Mä oon Katariina Nyman Trimblestä.
aika märkä korva, kun 15 vuotta vasta ollut siellä kohta. Ja mulla on mukana Kymäläisen Leena, meidän tuotehallinnan vetäjä tuolla demoilemassa ja muuta, jos kiinnostaa meidän lokusryhtikaavaa vaikka nähdä. Aika moni varmaan tietää, mikä on Trimble, mutta mulla on yksi kalvo siitä. Eli me tehdään julkishallinnolle, tekniselle sektorille paikkatietorekisterijärjestelmiä. Tuossa on listattuna tavallaan tai yhdellä luokittelulla meidän eri toimialat, missä toimitaan. Ja nythän esimerkiksi Ryhti puhuttelee noista kahta alinta, eli rakennus- ja rakennusvalvonnan puolta ja sitten maankäytön suunnittelun puolta. Meillä on molemmilla puolilla hankkeita menossa, Ryhti-hankkeita ollut menossa ja on menossa tällä hetkelläkin, mutta kaavoituksesta tosiaan nyt puhutaan vain. Eli Lahden kaupungin kanssa tehtiin kumppanitestaushanke, joka on päättynyt jo viime keväänä. Saatiin jatkoaikaa viime keväälle asti. Ja siellä on tehty lokukseen ryhtitoiminnallisuudet, eli perustoiminnallisuudet kaavan ja tonttijaon osalta on siellä olemassa ja pystyy toimittelemaan ryhdin suuntaan ja lukemaan ryhtikaavaa. Käyttöönottoon liittyviä asioita vielä työstetään toki ja Katja kakkosasetuksen mukaista kuvaustekniikkaa, mutta aika monet kaupungit on osoittanut kovaa kiinnostusta ja alkaneetkin jo testailemaan näitä ryhtivälineitä, mitä meillä on siellä. Käytännössä meidän kunnille tämä ei kovin suuri muutos ole. Meillä on noin 70 kuntaa Suomessa, jotka tekee tai käyttää lokusta ja vähintään ajantasakaavaa tekee meillä, niin tietomallimuotoista kaavaa ollaan tehty jo näissä kunnissa pitkään. Mutta toki niitä omia kiemuroitansa tämä ryhti siihen tuo. Meillä on niitä eri vaiheita, missä pitää tietoja toimittaa ryhtiin ja oikeastaan aika uuden muotostakin, vaikka tietomallimuotosta, niin siellä on niitä määräyksiä sitten, joita pitää noudattaa. Se on ehkä aiheuttanut sillä asiakkaissa aika paljon kysymyksiä ja haasteita, että mikä se on se ideologia tässä takana, ja sitä on yritetty opetellakin. Meillä on ollut asiakkaiden kanssa tällaisia ryhtityöpajoja sitten, missä on istuttu ihan alas ja mietitty, että mikä tämä määräysryhmä nyt on ja mitkä kaikki kaverit sinne kuuluu ja niin edelleen. No mutta tämä Lahden kumppanitestaushanke siis valmistui ja ihan kaikkea ei saatu tehtyä siinä ajassa. Eli vielä on jotain tekemistä. Onneksi saatiin tämmöinen seuraava, me ollaan keksimässä sille joku kivempi nimi, kun näillä hankkeilla on ihan mahtavia nimiä, niin kuin tämä YES, niin samalla lailla haluttaisiin keksiä joku hyvä, mutta varmaan tämä kaava 2 on sitten lopulta hamaan tappiin. Mukana on Jyväskylän kaupunki, joka oli hakijana, Lahti, Oulu ja Iisalmi, ja hanke on alkanut. Määrittelyjä tehdään ja koodaaminen alkaa tuossa sitten, tai jatkotyöstäminen tuossa ensi vuoden puolella, ja Q3 27 asti meillä on hanke sitten käynnissä. Mitä siellä tullaan tekemään, on jaettu tällaiseen 3 työpakettiin sitten. Siellä on paljon puhuttavat VOOKA-aineistot ja niiden työstö, sekä sitten nämä muutos- ja vaihekaavat, joista tänäänkin on paljon jo puhuttu, ja sitten tämmöinen kaavamääräyskirjaston toteuttaminen, eli meidän kaavamääräyskokoelma sitten tehdään ryhtimuotoiseksi ja ehkä uudistetaan monellakin tavalla. No muita asioita, mitä meillä asiakkaat paljon kyselee, on tietenkin, että koska se toteutus on nyt sitten valmis, niin me aina vastataan, että no se on nyt niin valmis kuin se voi tällä hetkellä olla. Että aika moni, tämä on se liikkuva maali, mihin me tähdätään kanssa tässä, että niin kuin viedään eteenpäin sitä myöten, kun pystytään, ja tavallaan tuntuu, että eihän tässä kauhea kiire ole, kun meillä on sinne 29 alkuun asti aikaa, mutta käytännössä niin kun, jos siinä kohtaa pitää kaikilla olla kuitenkin jo valmista ja käytössä, niin kuin me ollaan myös ne, ketkä sitten sitä käyttöön ottavat kuntien kanssa, niin alkaahan tässä ole jo. Eli tämmöinen testailu on ihan suotavaa jo tässä kohtaa sitten, että ymmärretään, mitä ollaan tekemässä sitten seuraavina vuosina. Tässä ehkä oli vastaus tähän seuraavaankin kysymykseen, koska kannattaa ottaa käyttöön, niin mahdollisimman pian me suositellaan tätä testausta, toki kuntien resurssit huomioiden. Sellaista suurta aaltoa ei ole vielä aloitettu, eikä ehkä ihan toivottavaakaan, kun vielä vähän viilataan sitten niitä kuvaustapoja ja muita. Mitä ryhti maksaa meille? Kumppanitestaushankkeissahan nämä meidän 70 kuntaa tulee saamaan nämä toteutukset, niin kuin on sovittu, ja sitten sieltä käyttöönotot ja ylläpidot, tai ainakin käyttöönotot toivottavasti saadaan sitten ehkä jossain seuraavassa kumppanitestaushankkeessa sovituksi. Ja mikä tulee muuttumaan, niin
aika vähän lopulta, isossa kuvassa aika vähän, ei meillä ole mitään hätää tässä. Viimeiseksi nostin tuollaisen kysymyksen, että kuinka sitouttaa muita kunnassa. Mehän kaikki, ketkä täällä ollaan, niin tiedetään hirveästi jo ryhdistä ja ehkä ymmärretäänkin siitä jonkin verran. Niin tällaisia ideoita nousi meidän ryhtityöpajassa siitä, että kuinka me saadaan sitoutettua sitä muuta kuntaa tai lisättyä sitä ryhtiymmärrystä siellä kunnassa. Niin siitä voi vaikka ottaa kuvan, niin kuin täällä jo Espoo teki. Kiitoksia. No niin, kiitos siis Katariina. Hyvä. Ja sitten onkin tämän setin viimeinen puheenvuoro, joka on Ubiku. No niin, ole hyvä. Jeps, kiitoksia. Terve vaan kaikille. Kaupin Marko Ubikusta. Eli 2023 vuodesta lähtien ollaan lähdetty kehittämään kaavatietomallin pohjalta ja ryhdin pohjalta nyt täysin uutta tämmöistä kaavoitussoftaa, ja mikä on nimenomaan sitä kaavoituksen niin kuin tarpeista lähdetty luomaan. Ja se, minkälaisista osa-alueista tämä sovellus nyt koostuu, näkyy tuolla noissa laatikoissa. Eli ne päämoduulit tässä on kaava-asian hallinta, eli sitä koko kaavahanketta hallitaan, ja se on niin kuin sinänsä vahvuus, eli tällä tuotteella hallitaan kokonaisvaltaisesti nyt niitä kunnan kaavoja ja niihin kaavoihin liittyviä tiedostoja, sitä koko kaavan niitä eri vaiheita. Ja sitten tuolla itse kaavoitustyökalulla laaditaan niitä kaavoja, mitkä sitten liittyy niihin eri vaiheisiin. Tuolla työasemalla voitte tulla katsomaan, voin tarkemmin esitellä teille, että miten tämä homma toimii. Mutta pilvipohjainen sovellus. Ydintoiminnallisuuksia on listattu tuolla, eli kaikkia kaavalajeja ja kaavatasoja pystyy tuottamaan. Niin kuin mainitsin, kaavatietomallin pohjalta lähdetty laatimaan täysin ryhtiyhteen sopiva, eli validoinnit, tallennukset, totta kai siellä on CATIA-asetuksen mukaiset juridiset kaavatulosteet, saadaan sieltä PDF-nä pihalle, pysyvien tunnusten hallinnat, luonnollisesti kaavamääräyskokoelman hallinnat, keskitetty käyttäjähallinta, eli jos kaupungeilla on nyt yleisesti Microsoftin Entra-systeemit käytössä, niin nappia painamalla se solahtaa tuonne järjestelmään sisälle. Ja sitten me ollaan kehitetty kaavahakemistojen hallinta, eli nyt kun me ollaan sillä kaava-asialla, niin meillä on esimerkiksi tämmöinen Muurame, mennyt nimellä oikeastaan puhekielessä Muuramen hanke, niin kaikki 7 kuntaa on tuoneet sinne kaavahakemistonsa, eli ne on niin kuin skeema muunnettu nyt tähän kaavatietomalliin, ja se on sitten siellä kunnan asemakaavojen ja yleiskaavojen, niin kuin, se on se lähtökohta, mistä lähdetään, miten hallitaan sitä koko niin kuin kaavakokonaisuutta sitten siellä kunnassa. Eli kun siellä on ne aluerajaukset, klikataan aluerajausta, päästään kaava-asialle, ja mehän voitaisiin nyt ottaa joku nykyinenkin voimassa oleva kaava, missä on PDF-muodossa ne kaavadokumentit. Mehän voitaisiin lähteä tekemään se myös siihen niin kuin tietomallin muotoiseen sisälle. Eli tämä niin kuin hierarkia toimii tässä nyt hienosti. Sitten tulee vielä viimeinen bulletti ajantasakaavaan automaattinen ylläpito. Eli nyt kun meillä on tietomallimuotoinen kaava, niin sitä mukaan kun kaavoja tulee voimaan, ne hulahtaa tuonne ajantasakaava tasolle, lähdetään laatimaan uutta kaavaa, me otetaan sen uuden kaavan lähtötiedoksi sieltä ajantasa-asemakaavasta se tilanne ja lähdetään mukauttamaan sitä. Niin tälleen se niin kuin kiertokulku sitten toimii tässä sovelluksessa. Sovelluksen taso tällä hetkellä, kaikki niin kuin perustoiminnallisuudet, kaavan laskenta, piirrot on olemassa, mutta nyt meillä on hyvä pohja, me lähdetään nyt kaikkeen niin kuin paikkatietoanalyyseen, bufferointeja sun muita sitten niitä laskennan piirron aputyökaluja sinne tekemään lisäksi, mutta
silleen tämä kokonaisuus on nyt niin kuin hyvällä mallilla. Ja kaavatulosteet saadaan myös PDF-nä pihalle. Ja me ollaan tehty tuohon CAT-asetuksen mukaisten näiden kaavamääräisten symbolien tekoon myös sellainen API-rajapinta, mikä lennossa sitten tuottaa SVG:nä ne kaavatulosteen symboliikan sitten sinne. Silleen modernit systeemit käytössä. Semmoista. Tulkaa katsomaan tuonne työpisteelle, niin mä esittelen sitten lisää. Jep. Niin. Kiitos Marko. Ja sitten tässä oli nyt meillä hyvä setti siitä, mitä tuolla maailmalla tai Suomessamme tapahtuu. Siellä on muistutus vielä. Teemu laittoi, että kysymyksiä edelleen voi laittaa sinne mentiin ja vastaillaan. Ja onko niitä tullut joku kysymys? Sinne tuli ehkä liittyen näihin ohjelmistotalojen esittelyihin. Varmaan pätee itse asiassa samalla viestillä kaikista näistä, mutta tauolla puhuttiin uusista kumppanitestaushankkeista ja kevään hausta. Jos Kuukis kiinnostaa työkaluna, niin Kispo mielellään mukana hankekaverina tai apuna. Työkalua kehitetty 4 kumppanitestaushankkeessa, eli tässä on nyt paljonkin kumppaneita sitten ympärillä seuraaviin testaushankkeisiin. Ei sen enempää. Mutta muistutuksena tosiaan nyt vielä seuraavankin esityksen jälkeen, niin kysymyksiä, kommentteja voi laittaa sinne mentiin. Se on auki, niin meillä on ehkä lopussa aikaa vielä käydä niitä läpi. Ja voi ilmoittautua edelleenkin työhön, hommiin näihin asioihin siellä mentissä, mutta nyt mennään sitten ohjelmassa eteenpäin. Onkin sitten päivän viimeinen puheenvuoro tässä striimattavassa osuudessa. Aija Holopainen tulee kertomaan tietomallimuotoisen kaavan hankinnasta ja hankintaohjeessa, joka Kuntaliitossa on kuntien ja ympäristöministeriön tuella tehty ja voimin tehty, mutta Aija, ole hyvä. Kiitos. Hyvää iltapäivää kaikille. Tosiaan päivän viimeisenä aiheena tämä kaavan hankinta ulkopuolelta, eli käytännössä tietysti konsulteilta, ja erinomainen kattaus tässä on päivän kuluessa kuultukin eri ohjelmistoja kaavakonsulttiyrityksiltä, eli siitä varmasti on ollut monelle hyötyä. Ei vielä tapahdu mitään. No niin, oli niin hellä kosketus, että ei mennyt eteenpäin. No mikä tässä on muuttunut? Tämä lakisääteinen velvoite tehdä kaavat tietomallimuodossa, niin tämähän itse asiassa tuli voimaan jo melkein pari vuotta sitten. Tämä saattaa olla jopa yllätyskin, koska ohjelmistokehitys ja tämmöisen ison muutoksen niin kuin konkreettinen käyttöönotto vie aikansa. Mutta tosiaan laki on jo ollut jonkun aikaa voimassa, mutta käytännössähän sit näiden uudenmuotoisten kaavojen tekeminen onnistuu vasta siinä vaiheessa, kun kunnassa tai konsultilla on sellainen ohjelmisto, jolla sitten se asianmukainen tietomallikaava saadaan tehtyä. Ja työtavat, ohjelmistomuutokset, työnjaot, näitä on varmasti mietitty paljon konsulteilla ja paljon mietitään kunnissa. Kokonaan uutena asiana on sitten tullut tämä tietojen vientivelvoite ryhtijärjestelmään ja se pohdinta, että kuka sen tekee tai hoitaako sekä kunta että konsultti sitä. Sinnehän pitää viedä aika paljonkin materiaalia. Tietomallimuodossa viedään se kaava, se virallisesti nähtävillä oleva kaava, hyväksytty kaava ja voimaan tullut kaava. Ja alussa viedään se suunnittelualueen rajaus. Sitten on OAS, erilaisia elinkaarimuutostietoja ja sitten erilaisia päätöstietoja, päätösdokumentteja, eli aika paljon dataa loppujen lopuksi niin kuin useammassa eri vaiheessa viedään ryhtiin. On pakolliset tiedot ja sitten on vapaaehtoisia tietoja, joita kunta voi halutessaan
siirtää tai pyytää, että konsultti ne sinne siirtää. Ja näistäkin tietysti täytyy sitten sopia, että miten niiden vapaaehtoisten tietojen osalta halutaanko esimerkiksi jotain vuorovaikutustoiminnallisuutta hoitaa sieltä ryhtijärjestelmän tietojen kautta, ja silloin halutaan viedä sinne ehkä enemmän dataa kuin tämä perusdata. No tuossa Katariina Nyman totesi puheenvuorossaan, että vuoden 2029 alku tulee nopeasti. Ja tämä on ehkä vähän pettäväkin tämä, kun tässä nyt on tämä 1.1.29, niin siinä tulee sellainen olo, että no vielähän tässä onhan tässä nyt vielä aikaa. Mutta itse asiassa siihen ei ole aikaa enää kuin se 2 vuotta. Eli kaikkien muiden konsulttien ja kuntien kiireiden lisäksi niin täytyy tosiaan miettiä tämä kaavojen konsulttitilausten sen prosessin ajan tasalle saattaminen sillä lailla, että sitten siinä vaiheessa, kun niitä tietomallimuotoisia kaavoja lähdetään konsultilta tilaamaan, niin se tarjouspyyntö, tilaussopimusprosessi on ajan tasalla. Mä olen tähän kohtaan laittanut jo tuon asian, mistä puhun tuossa sitten vähän myöhemminkin vielä, että kuntahan on vastuussa myös yksityisten tahojen tilaamien kaavojen lakisääteisistä velvoitteista, eli näistä uusista lakisääteisistä velvoitteista. Eli pitää tehdä kaavat tietomallimuodossa, myös ranta-asemakaavat ja niin edelleen, ja ne pitää viedä ryhtijärjestelmään. Tämähän on, kun ne on yksityisten tilaamia, niin tämä monasti on hoitunut niin kuin aika sujuvastikin sillä lailla, että kunnan ei ole tarvinnut siihen kovin paljon ehkä aikaa käyttää, mutta että nyt semmoinen valvontavelvoite on siinä paljon isompi. No mikä on tärkeää? Aikaisemminkin on ollut tärkeää, että on sovittu riittävän selkeästi ja yksityiskohtaisesti kunnan ja konsultin välinen työnjako ja tehtäväsisällöt, mutta että nyt tähän on tullut taas näitä, mä nyt tiedä liikkuvia osia, mutta että kuitenkin uusia osia sen verran paljon, että on kyllä syytä käydä se oman kunnan kilpailutusprosessi läpi ja ne materiaalit, mitä siellä on, että ihan vanhoilla pohjilla ei välttämättä tai ei pysty etenemään. Et tuossa FCG:n edustaja sanoi, että kunnan ja konsultin vuorovaikutus jatkuu niin kuin edelleenkin ja varmasti, ja totesi, että mennään niin kuin business as usual. Ja varmasti tavoitteena on se, että saadaan tämä uusi käytäntö sillä lailla sinne kuntaan toimimaan, että tosiaan jatketaan sitten sen jälkeen business as usual, mutta että kyllä tässä mun mielestä selkeästi on sellaisia väärinymmärryksen mahdollisuuksia ja sellaisia ikäviä keskusteluja sitten siitä, että kenen piti tehdä ja hoitaa mitäkin, jos ei tätä asiaa riittävän hyvin hoideta. No, ohje tietomallimuotoisen kaavatyön tilaamiseen on tosiaan tehty. Se löytyy tuolta Kuntaliiton sivuilta. Tässä oli mukana 9 kuntaa ja sen lisäksi haastattelin konsultteja. Kiitos kaikille osallistujille siitä, ja erityisesti tuli mun mielestä sieltä konsulttipuolelta sellaisia hyviä käytännön vinkkejä, että jos tämä tai tämä asia olisi vähän täsmällisemmin kerrottuna siinä tarjouspyynnössä esimerkiksi, niin olisi helpompi tehdä semmoinen kurantti tarjous. No tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä toisesta ohjeesta, eli voimassa olevien kaavojen digitalisointiohje, ja se tosiaan löytyy Kuntaliiton sivuilta myös. Ei ole Kuntaliiton julkaisuna, vähän toisen näköisenä julkaisuna, mutta ihan jos sillä nimellä hakee, niin sieltä se löytyy. Ja siinä ohjeistetaan sekä tätä vuokatason tekemistä, mikä tarkoittaa sitä, että tehdään tämmöinen kaavaindeksi muotoinen esitys. Tai sitten mennään pidemmälle, eli tehdään ihan semmoinen älykäs ajantasa. Ja Syken sivuilta löytyy ohjeistusta sitten siitä, että miten sitä dataa
voi siirtää sinne ryhtipuolelle, mikäli kunnalla siihen on kiinnostusta. Koska tietomallimuoto, mun mielestä tässä on kaksi semmoista pohdinnan paikkaa kunnalla. Ensinnäkin tietysti se, että koska halutaan nyt sitten alkaa tilata konsultilta niitä tietomallimuotoisia kaavoja. Ja tosiaan kun se 2 vuotta menee nopeasti, niin mieluummin valmistautua siihen ihan hyvissä ajoin. No, lakihan sanoo niin kuin tarkkaan ottaen, että yksittäisiä kaavoja saa nyt tehdä tässä siirtymäajalla sitten vielä vanhaan malliin ja vanhan lainsäädännön mukaisesti. Ja tämän ohjeen tekovaiheessa keskusteltiin siitäkin, että voiko sitten sellaisen kaavan, joka on aloitettu sillä vanhalla tavalla, niin siirtää uuden lainsäädännön mukaiseksi ja ryhtimuotoiseksi. Ja periaatteessa tämä on ihan mahdollista, mutta että niin kuin ryhtijärjestelmä ei sitä estä, mutta jos lainsäädäntö on tuonut jotain uusia velvoitteita siihen kaavan tekemiseen, niin näissä tilanteissa kannattaa sitten sitä selvittää vähän eteenpäin. Mutta että varmaan tyypillisin tilanne on se, että edetään siinä kaavatyössä joko sillä niin sanotulla vanhalla mallilla eli nykyisellä mallilla tai sitten niin, että tilataan alusta lähtien tämmöinen tietomallimuotoinen kaava. No, toinen kysymys on sitten tämä, että miten siinä itse kaavantekoprosessissa, niin koska se tuotetaan se ensimmäinen tietomallimuotoinen versio. Viimeistäänhän se pitää olla silloin, kun kaava menee nähtäville, se virallinen nähtävillä oleva kaavaversio pitää olla tietomallin muotoisena ja se pitää siirtää ryhtijärjestelmään. Mutta että aloitetaanko ihan sillä ohjelmistolla jo alun perin? Tässä vähän kyselin konsulteiltakin ja mitä kuuntelin näitä esityksiäkin, niin tuntuu, että pyritään tekemään semmoisia mahdollisimman käyttäjäystävällisiä ohjelmistoja, joilla pystyy se kaavoittaja tekemään sitä kaavaa ihan alusta lähtien tässä ryhdin edellyttämässä muodossa. Mutta että miten se siitä kaavoittajasta, tuntuuko se niin sujuvalta ja onko siinä semmoista jännitystä ja pelkoa uuteen siirtymisessä, niin varmaankin. Eli käytetäänkö siellä rinnalla ja missä määrin toista kaavan tuottamisohjelmistoa, että tämä on myös syytä ihan rehellisesti miettiä. Ja jos käytetään, niin miten siitä saadaan konvertoitua sitten se uuden lainsäädännön mukainen kaava. Vai piirustellaanko ensin joku luonnos ja sitten joku piirtää sen ihan uudestaan sitten sinne ryhtimuotoon. Ja jos näin, niin onko siinä jotain pientä tiedonkatkoksen mahdollisuutta, en tiedä. Tonttijaoista sen verran, että jos sitova tonttijako hyväksytään asemakaavan yhteydessä, niin sehän pitää viedä sitten erillisenä aineistonaan. Sille on oma rajapinta. Päätöksentietoja ei tarvitse tuoda uudestaan, voi viitata kaavatiedon mukana tuotuun päätökseen. Eli siellä kaavatietomallissa ei ole mukana sitä tonttijaon tietomallia, vaan se tonttijako viedään erikseen oman rajapintansa kautta ja vain sitovat tonttijaot viedään sitten tuonne ryhtijärjestelmään. Eli tässäkin kohtaa täytyy sitten sopia konsultin kanssa, että miten mahdollisen sitovan tonttijaon kanssa menetellään ja hoitaako konsultti tiedonsiirron. No, arkistoinnissa nykymuotoiset velvoitteet jatkuvat. Myös silloin, jos konsultti tekee tietomallit, nehän jää sitten sinne ryhtijärjestelmään, kun ne sinne on siirretty, mutta ohjeessa kyllä vahvasti suositellaan, että kunnan on tärkeää tallentaa myös omiin järjestelmiinsä nämä kaavasuunnitelmien eri vaiheversiot ja tietysti ilman muuta sitten se lainvoimainen kaava, koska ihan jo ajattelee sitä kunnan omaa toimintaa, niin ajattelisin, että niistä eri työvaiheen versioista niin niitä siellä kunnassa saatetaan tarvita, mutta että tämä nyt on toki kunnan omaa pohdintaa. Ja sitten jos kunnalla ei ole omaa kaavoitusohjelmistoa, niin sitten kunnan on erittäin tärkeää tallentaa nämä JSON-muotoiset tiedostot, jotka sieltä konsultin ohjelmistosta kyllä ulos pitäisi pulpahtaa.
No sitten turvallisuuden huomiointi kaavatietojen hallinnoinnissa ja julkisuudessa. Tämähän on ollut asia, joka on ollut nyt paljonkin esillä, mitä voidaan näyttää ja mitä pitää piilottaa. Ja toki tämä on pitänyt olla esillä varmasti jo niissä tarjouspyynnöissä aikaisemminkin, mutta jos ei ole ollut, niin nyt se kannattaa sinne viimeistään sitten miettiä ja kirjata. Ryhtijärjestelmässähän on tämmöinen julkinen tietopalvelu, ja julkisuusluokka päättää tai vaikuttaa sitten siihen, että mitä siellä julkisessa tietopalvelussa siitä kaavasta näkyy, ja liiteaineistojen kohdalla pitää tehdä julkisuusvalinnat. Ja pohjakartan osalta kannattaa myös muistaa, että päätöksenteossahan pitää olla kaikki sellainen data päätöksentekijöille, mikä siihen kaavaan ja sen toteutumiseen niin kuin vaikuttaa, mutta että onko siellä pohjakartassa sitten jotain semmoista, minkä ei olekaan enää syytä näkyä, kun se lähtee tuonne julkiseen tietopalveluun. Eli tämäkin kannattaa miettiä, että mitä sieltä pohjakartasta sitten siirretään eteenpäin, tai ehkä pikemminkin niin, että pitääkö sieltä poistaa jotain. No, meillä oli työpajoja tuon ohjeen tekovaiheessa, ja siellä etsittiin, että olisiko nyt sellaisia ryhmiä jotenkin, miten voisi vähän koota, että minkälaisia erilaisia tapoja on näissä kunnan ja konsultin välisissä työjaoissa ja tavoissa, että miten niitä töitä sitten sieltä kaavatoimittajalta tilataan. Ja kolme erilaista mallia sieltä silloin löydettiin. Ensimmäinen on tämmöinen kokonaistoimeksianto, eli avaimet käteen. On pienillä kunnilla varmasti paljon käytössä, mutta että toki isommillakin. Eli siinä on niin kuin lähdetty sitten liikkeelle ihan siitä alusta ja konsultti tehnyt homman loppuun asti. Ja tässä on nyt lueteltu tämmöisiä epäselvyyksiä, jotka välttämättä ei liity nyt tähän tietomallimuotoiseen kaavaan, vaan tässä ohjeessa haluttiin antaa ohjeistusta vähän laajemminkin siitä, että mitä tässä kaavan tilaamisessa on syytä huomioida, ja sen takia siinä ohjeessa on muitakin asioita käsitelty kuin ihan pelkästään tätä tietomallimuotoa. Mutta oleellinen asia varmasti tässä on nämä päivitykset sinne ryhtijärjestelmään, eli ne kolme eri kaava tietomallin siirtoa. Sitten alussa tietysti jo se pysyvän kaavatunnuksen hakeminen, sitten se suunnittelualueen rajauksen toimittaminen ja sitten OAS, sitten näitä erilaisia elinkaarimuutostietoja ja sitten näitä päätöksentekoon liittyviä tietoja, eli kuka ne toimittaa, että meneekö, kun on kerran avaimet käteen, niin toimittaako ohjelmistotoimittaja tai kaavakonsultti nämä. Näin niin kuin ajattelisin, että tekee, mutta välttämättä tietysti ei. Ja silloin, kun kaavakonsultti hoitaa koko paketin, niin on tärkeää, että sit kuntaan tulisi takaisinpäin ne datat myös, mitkä on sinne ryhtiin lähteneet, jotta ne ei jää sitten pelkästään konsultille. No sitten on hybridimalli, hyvin tyypillinen sekin, eli työt jaetaan kunnan ja konsultin kesken. Ja siinä on nyt sitten vastaavasti tällaisia, jotka osittain liittyy tietomalliin tekemiseen ja osittain ihan siihen muuhun tekemiseen. Lähtöaineistot, selvitysaineistot, hallinnollisten tekstien valmistelu, muistutukset, valitusten käsittelyn valmistelut, vastineraportit, kaavaselostus ja niin edelleen.
Ja kolmas vaihtoehto löydettiin sitten tämmöinen, joka, en tiedä onko se nyt välttämättä vielä ihan käytössä, mutta todennäköisesti myös tämmöistä palvelua kaivataan, eli kunta tilaa vain sen kaavatietomallin tekemisen konsultilta ja mahdollisesti sen siirron Ryhtiin. Tai jopa niin, että jos konsultti tilaa nämä mallit toiselta konsultilta, kun kaavakonsulttejakin on kovin niin kuin monenkokoisia ja erityisesti tuolla ranta-asemakaavojen puolella taitaa olla semmoista, että miten siellä sitten ne paikalliset konsultit tähän uuteen ohjelmistoon ja näihin tiedonsiirtoihin ja muihin taipuu. Mutta jos tämä vaihtoehto on se, mitä käytetään, niin kuka siinä tilaa ja mitä tilataan ja mikä siinä on se kunnan rooli. Ryhtijärjestelmään siirretään tiedot ensisijaisesti kaavoitusohjelmiston rajapinnan kautta, joko sieltä kunnasta tai sitten konsultti siirtää, sovittava, kumpi tekee. No sitten toinen vaihtoehto on tämä verkkokäyttöliittymä, jossa siirretään sitten lomakemuodossa joitain asioita ja sitten JSON-tiedostoina joitain asioita. Ja toki voi olla sellainen yhdistelmäkin, että jos konsultti tekee hommat sinne kaavan hyväksymisvaiheeseen asti, mutta sitten siinä kohtaa, kun ollaan kaavan voimaantulossa, niin silloin hän pitää vielä päivittää tietoja Ryhtiin. Niin jos se kunnalla ei esimerkiksi sitä rajapintaa ole, niin silloin on mahdollista sitten tehdä tämän JSON-tiedoston avulla ja sen verkkokäyttöliittymän avulla nämä päivitykset. Mutta että jälleen on ne vastuut sovittava. Mutta jos käytetään tätä verkkokäyttöliittymää, niin siellähän ei ole mitään kaavanpiirto-ohjelmistoa, vaan se kaava pitäisi piirtää jollain muulla ohjelmistolla ja sitten siirtää tässä JSON-muodossa. Kunta hakee luvan ryhtijärjestelmän käyttöön. Verkkokäyttöliittymään haetaan asiointivaltuudet suomi.fi kautta ja siellä annetaan sitten oikeudet tarvittaville kunnan työntekijöille ja konsultille tai sen nimetyille työntekijöille. Ja sitten jos käytetään tätä ensisijaista tiedonsiirtokanavaa eli rajapintaa, niin ne toteutetaan tuolta Digi- ja väestötietoviraston tarjoavan palveluväylän kautta. Eli se, että onko kunnassa sitten jo ehkä jotain muuta, mitä siirretään sen palveluväylän kautta ja otetaanko tässä kohtaa sitten käyttöön tämä näiden ryhtiin siirrettävien tietojen siirto myös vai kuka sen hoitaa. No mä olen esittänyt tämän kuvan kerran aikaisemminkin ja silloin olisi kauheasti selitellyt ja mä selittelen nytkin, koska mä olen onneton piirtää mitään kuvia, mutta mä nyt yhden kuvan kuitenkin piirsin, kun jotenkin niin kuin se kokonaisuus, tai että miten iso muutos siinä loppujen lopuksi nyt tapahtuu näiden tiedonsiirron osalta ja sen osalta, että mistä kaikesta pitää sopia. Että nyt on pyöritty tässä ympyrässä, on erilaisia työvaiheita ja erilaisia aineistoja kaavaprosessissa ja siellä on sitten konsultit ja kunta asioineet ja on saatu tarjouksia, on tehty sopimus, mutta nyt siellä tosiaan sitten osa siitä datasta pitää siirtää eteenpäin ja kuka hoitaa mitäkin missäkin kohtaa, niin se on tosiaan tärkeää sopia. No, ohjeessa on erilaisia, tai siis siinä on tietysti käsitelty tätä aihetta paljon laajemmin, ja niin kuin tuossa totesinkin, niin toivottiin siinä projektissa, että käytäisiin tätä kaavatyön tilaamista hiukan tarkemmin, tai ei hiukan, vaan käytäisiin tarkemmin läpi niitä eri kohtia, mitkä pitää huomioida. Et ei pelkästään nyt niin, että nöpitään sieltä nämä mitkä liittyy nyt tähän muutokseen. Ja sen takia siellä on käyty sitten yksityiskohtaisemmin läpi eri kaavaprosessin vaiheita. Että
toivon, että myös tästä osiosta siinä ohjeessa on hyötyä ja katsotte, että miten se ne teidän tilauskäytännöt menee ja pohditte, että onko niissä jotain täsmennettävää esimerkiksi aineistoformaatteihin liittyen, työnjakoihin liittyen, sitten näihin tilattaviin selvitysaineistoihin, jotka tuntuu olevan monesti aika haasteellinen juttu, että mitä tilaaja oikeastaan tarkoitti, kuinka laajaa selvitystä, onko se 4 päivän niin kuin työpöytätyöskentelyllä vai jollain maastotutkimuksilla ja kartoituksilla tehtävä aivan eri hintainen homma ja näin. Sitten pohjakartta-aineistojen hankitaan ja niin edelleen. Eli näiden on tarkoitus auttaa siinä kaavatyön hankinnan tilaamisessa ihan noin ja kilpailuttamisessa ihan yleisesti. Ja siellä on myös liitteenä tämmöinen tarkistuslista, josta voi vielä katsoa, että onkohan tsekkilistalta kaikki asiat huomioitu. Tuossa taisin aikaisemmin jo sanoakin, mutta tässä kalvossa sanotaan vielä siitä uudestaan, että konsulttitilaushan yleensä tai useimmiten ainakin päättyy siihen kaavan hyväksymiseen. Et sen jälkeen saattaa tulla valituksia, saattaa tulla siihen kaavaan muutoksia. Ja nyt tässä uudessa tilanteessa on muistettava, että sen kaavan siinä vaiheessa, kun se kaava on sitten tullut voimaan, niin pitää viedä ryhtiin se voimassa oleva tietomallimuotoinen kaava, tietovoimaantulosta ja elinkaaritilan päivitys ja on päätettävä, että kuka hoitaa ja huolehdittava siitä, että se tulee hoidettua ja sitten jos siinä ohjelmistossa tai jos siinä kaavassa tulee jotain muutoksia, niin kuka ne sitten tekee. Yksityisen tahon tilaamista kaavatöistä. Tosiaan, vaikka tilaajana on yksityinen taho, niin kaavoihin pätee samat velvoitteet kuin kaavatietomallin tekemiseen yleensäkin ja ryhtitietojen siirtämiseen. Eli kunta on se vastuullinen viranomaistaho. Ja minkälaisia ratkaisuja tässä nyt sitten on löydettävissä? Tekeekö kunta ehkä ne tietomallit, saattaa ehkä halutakin tehdä ne ja huolehtia siitä, että ne tulee sitten asianmukaisesti tehdyksi ja lähetetyksi eteenpäin. Mutta jos näin, niin millä kunta saa siitä korvauksen? No varmaan sitten kunnan taksoihin voisi laittaa työkorvauksen tästä työvaiheesta. Mutta miten sitten kunta huolehtii siitä, että asiat hoituu ajallaan ja miten sitten se konsultti ja ranta-asemakaavan tilaaja asiat hoitaa keskenään. Tästä ei nyt ymmärtääkseni ole mitään lakia edelleenkään tai mitään sellaista määräystä, että jotenkin se tarvitsisi saada kuitenkin hoidettua niin, että sen yksityisen tahon tilauksessa myös nämä lain säädökset tulee hoidettua. Koska jos siinä on vain rahasta kysymys, niin silloinhan minä ainakin yksityisenä tilaajana niin tilaisin sen, mikä on halvin, ja siinä ei sitten välttämättä olisi näitä kaikkia työvaiheita. Eli tämä on tärkeää saada jotenkin päin hoidettua. No sitten on itse asiassa enää pari kalvoa, jossa käy läpi näitä yleisiä haasteita konsulttitilauksissa, joita nousi esiin tuolla eri keskusteluissa ja myös näissä kaavakonsulttien kanssa käydyissä haastatteluissa. Ja kun tässä nyt sen verran on aikaa, niin käydään nämä vielä läpi. Eli tuntuu, että ei ole välttämättä riittävästi mietitty ja sanotettu sitä kokonaiskuvaa, kaavan tavoitteita ja linjauksia, eli miksi kaava tehdään. Tämä tuntuu ehkä jotenkin simppeliltäkin asialta, mutta tietysti kun konsultti tulee siihen tilanteeseen ihan ulkopuolelta, niin sen kaavan tavoite
kun säätää paljon siitä, että minkälaisia esimerkiksi selvityksiä siihen sitten on syytä esittää ja mitä asioita pitää siinä kaavan teossa painottaa. No toinen haaste koettiin olevan, että kun tilataan selvityksiä, niin liian vähäisesti määritellään, että mitä ne selvitykset sitten, mitä niiden pitää sisällään, kuinka laajoja niiden pitää olla. No sitten tämä pohjakartan päivittäminen, se on semmoinen, joka voi viedä aika paljonkin aikaa, että se huomioidaan ajoissa. Aikataulutuksen haasteet tuntuu olevan kestosti vähän tietysti joka prosessissa ja myös kaavaprosesseissa niitä haasteita tulee sekä sieltä kunnan puolelta että sitten mahdollisesti konsultin puolelta ainakin niin, että jos konsultti on ajatellut siihen jonkun tietyn työrupeaman käyttävänsä ja silloin on ne työtunnit sinne ihmisille kirjattu ja sitten jos se siellä kunnan päässä kovasti lähtee venymään, niin sitten on hankalaa saada soviteltua näitä tarpeita yhteen, että jotenkin ennakoida tämäkin asia. Ja ainakin esimerkiksi se, että jos on jo tiedossa se, että siinä kaavahankkeessa voi tulla viivästyksiä. No sitten tuntuu, että nämä konsultin tuottamien aineistojen tallennusmuodot, koordinaatisto, tiedonsiirrot, nämä on semmoinen, missä on keskusteluja ja pohdintoja, että mitäs me nyt oikeastaan tilattiinkaan ja mitä konsultti toimitti. No nyt tietomallimuoto tietysti tuo siihen sitten sillä lailla ryhtiä, että se on se yksi ja yhtenäinen. Tiedonsiirroista täällä hymyillään, niin toivottavasti näin. Ja tiedonsiirroista nythän jos kunnan tai konsultin kaavaohjelmistosta tuotetaan JSON-muotoinen kaavaesitys, niin senhän pitäisi nyt mennä sukkana sitten johonkin toiseen kaavaohjelmistoon. Ja toivottavasti näin. Ja mun mielestä tätä olisi nyt tosi tärkeää päästä kyllä sitten myös testaamaan, koska näitä ohjelmistoja käytetään ristiin ja kunnat vaihtaa ohjelmistoja ja sitä kehitystä tapahtuu niin, että se yhtenäinen tietojen käyttö olisi tosiaan mahdollista, vaikka niitä siirretään sit järjestelmästä toiseen. No, kilpailutuskriteerit ja muut tarjousmenettelyn valmistelut, tästä tuli lähinnä esiin se, että välillä saattaa olla sellaiset kriteerit, että kaikki toimittajat saa täydet pisteet. No, silloin siitä ei kauheasti pysty niin kuin ottamaan mitään eroon, että kuka olisi parempi kuin toinen. Puitesopimukset saattaa olla sen verran sellaisia yleispiirteisiä, että ainakin näiden tietomalli kaava- ja ryhtitiedonsiirtomuutosten osalta, niin niihin pitäisi saada täsmennyksiä. No sitten tuotettavien aineistojen omistus on tärkeää todeta, että ne on kunnan omistuksessa edelleen. Ja sitten monesti ennakkoneuvottelut voi olla myös ihan hyvä juttu ainakin isommissa kaavahankkeissa. Ja mistä tähän tietomallimuotoiseen kaavatyöhön ja myös tähän, ehkä nyt tuossa pitäisi lukea pikemminkin, että tietomallimuotoisten kaavojen hankintaan, mistä voisi saada apuja. No, on tehty tämä ohje, toivottavasti siitä on apua, erilaisia koulutuksia. Sitten suosittelisin lämpimästi kyllä kuntayhteistyötä, että kannattaako kaikkien miettiä oman pulpettinsa ääressä sitä tarjouspyynnön päivittämistä vai olisiko parempi katsoa yhdessä. Se voi olla konsulteillekin helpompi, jos on enemmän yhteneviä tarjouspyyntöjä. Ohjelmistotoimittajan kanssa kannattaa ilman muuta keskustella, että erityisesti nyt näistä tiedonsiirroista sekä ryhtiin että sitten eri järjestelmien välillä, jos sitä tapahtuu. Ja sitten erilaista konsulttiapua ja neuvontaa varmasti on saatavissa. Mutta se yleisviesti on tässä se, että
sen kaiken muun kiireen ohessa, niin älkää jättäkö tätäkään nyt ihan viime tippaan, koska sitten kun päästään sinne vuodelle 2029, niin sitten tosiaan pitää tilata sieltä konsultilta ihan sitä viimeistään silloin tätä uuden lainsäädännön mukaista aineistoa ja huolehtia niistä tarvittavista tiedonsiirroista ja mieluummin valmistella tätä asiaa vähän paremmalla ajalla kuin alkaa sitä ihmetellä sitten siellä viime tipassa. Ja jos ette muuta ehdi, niin katsokaapa ohjeen läpi ja miettikää, että olisiko siitä teille hyötyjä. Kiitoksia. No niin, kiitos Aija tästä puheenvuorosta ja meillähän on vielä striimiaikaa 10 minuuttia, että onko nyt joku kysymys Aijalle tai laitetaanko täältä tietenkin luonnollisesti verkon kautta, missä se meidän Teemu-päivystäjä on, että onko siellä nyt vielä jotain kysymystä vai päästetäänkö verkon takaiset sitten tästä lähtemään muihin rientoihin ja meillä bileet jatkuu täällä, mutta katsotaan ja kyllähän, eli on. Ainakin yksi tullut. No niin, hyvä. Eli yksityiset teettävät rantakaavoja myös muilla kuin asiallisilla kaavakonsulteilla. Oi. Tekninen laatu, välillä huono. On hyvä jatkossa ohjeistaa yksityisiä tarkemmin teknisistä laatuvaatimuksista. No tämä oli kyllä juurikin kamala sana, juurikin. Tämä oli ihan se syy, minkä takia mä otin tämän asian, koska monenlaistahan tästä te ilman muuta jo tiedätte tästä tietomallimuotoisesta kaavanteosta ja tietysti myös sitten osaatte miettiä sen tilaamista, mutta mun mielestä tämä on semmoinen asia, joka ehkä tulee uutena ja näin olen ymmärtänyt ja itsekin tiedän, että näitä ranta-asemakaavatekijöitä on monenlaisia ja varmasti heillä on semmoista paikallista asiantuntemusta esimerkiksi ja osaamista siitä sen tyyppisen kaavan tekemisestä, mutta että nyt tässä täytyisi sitten kunnan tavalla tai toisella päästä ikään kuin väliin, että huolehtimaan siitä, että myös näiden kaavojen osalta niin tämä tekninen toteutus tapahtuu myös sääntöjen mukaisesti ja myös, että kunta saa ne sitten sinne omaan järjestelmäänsä ihan muutakin kuin 4 PDF-tulostetta. Tämähän on sitten tietysti hyvä kysymys, että onko tässä jotain lainsäädännöllistä, en tiedä sitten, että jos siellä joku maanomistaja ei niinku ymmärrä eikä halua vaatia konsultiltaan, mutta aika auttaa tässä. Me tiedetään, että rantakaavakonsulttien moninainen kirjo johtuu myös ihan sukupolvikysymyksistä, että siellä kun porukka vaihtuu, niin sinne tulee sitten ehkä näissäkin asioissa kyvykkäämpiä. Mutta se oli niistä ranta-asemakaavoista. Oliko siellä muuta vielä? Nyt ei kyllä ole muuta. No niin, ja sitten harjoitteluahan tämä on, että mulle tuli niin mieleen, kun tässä nyt sommittelen pikkujoulurintamerkkejä meidän pikkujouluihin. Ei mun tarvitse tehdä niitä kuin 25, mutta mä sanoisin, että 5 on ehkä sopiva. Eli siinä mielessä, niin kuin Aija sanoi, niin hyvähän näitä on, niin kuin te tietysti tiedätte, ja on ruvettu tekemään, että koska ei se ensimmäinen tietomallin muotoinen kaava välttämättä ole priimaa tai että se tekeminen voi olla aika hankalaa, mutta ehkä se sitten siinähän se tekijänsä opettaa. Ei sitten venytetä pidempään, jos asia on tässä. Hei, kiitoksia kaikille puhujille täällä. Kiitoksia kaikille verkon takana oleville kärsivällisille seuraajille ja kysymysten esittelijälle. Toivottavasti päivä on ollut siellä antoisa. Ja ei muuta kuin teille sitten siellä hyvää päivän jatkoa. Ja kiitos läsnäolosta ja me täällä sitten vielä vähän jatkamme tutustumista paikalla olevaan aineistoon ja muuta mukavaa. Mutta kiitos. Kiitos.